Tervetuloa puheenaiheen podcastiin. Tänään puhutaan Web 3.0. Vieraana meillä on Equilibriumin perustaja ja toimitusjohtaja Teemu Päivinen ja yrittäjä ja sijoittaja Jyri Engström. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitoksia. Itse asiassa ennen kuin mennään Web 3.0, niin otetaan ihan tämmöinen lyhyt intro siitä, että mitä on Web 2.0 ja Web 1.0 no mun pitää kyllä ottaa toi, kun Teemu on nuorempi. mä, <tönti> mä olin jopa niin kuin vielä silloin, hei. Mä niin kuin vaan siitä. Teemo oli niin kuin jossain <tönti> lastenvaunuissa miettimässä Web 3.0. Niin tuota, voisiko sanoa näin, että siis silloinhan se niin kuin muuttui näin, että kun tuli, oli tämä niin kuin Web 1.0 versus Web 2.0. Se Web 2.0 käsitteen hän lanseerasi kirjakustantaja Tim O'Reilly – Kaliforniassa. Ja se nimenomaan tunnen tiimin hyvin on itse asiassa juuri niihin aikoihin, kun tämä käsite ikään kuin julkaistiin, niin istunut paljon sen porealtaassa <laughs> keskustelemassa siitä, että mä muistan hyvin tämän niin kuin, tilanteen. Ja se, nimenomaan se ehkä se ero on se, että siis web 1.0han oli tällainen, jos miettii 90-luvulta, niin kuin dokumenttipohjainen webi. Ja sitten 2.0 se idea on se, että se, nyt sen sisällön tuottaakin käyttäjät ja se on joku tällainen niinku paikka, mikä koko ajan muuttuu. Että sä niinku tarkistamaan sitä samaa sivua ihan uudestaan, ja uudestaan on niinku Facebook tai Twitter. Siksi, että käyttäjät laittaa sinne koko ajan jotain keskustelua, ja se on niinku tällainen elävä. Ja tämä oli niinku siihen aikaan ihan mullistava idea, koska siihen, sitä ennen niin web-sivut oikeastaan oli tällaisia starttisia, jotain niinku brosyrejä tai lehtiä, tai tiedätkö, niinku kopioitiin sitä perinteistä mallia printtimediasta webiin. Ja tämä mun mielestä on niinku se, mihin se kiteytyy. Ja nyt Teemu, sä voit tietty huikkaa tähän, mitä sä oot mieltä, mutta mä sanoisin näin, että tuossa web kolmosessa niin ero nyt siihen kakkoseen on se, että tämähän tietysti osoittautui niin järkyttävän menestyksekkääksi konseptiksi tämä web 2.0. Me kaikki käytetään ja ollaan ihan totuttu siihen, että web on suurimmalla osalla ihmisiä, niin kuin, no nykyisin se on mobiilisti tietysti appeina, mutta sama asia niin kuin Snap tai Twitteri tai Ö, mikä insta. Että ne on niinku luonteeltaan koko ajan tällaisia. Mutta kolmosen, niin se on niinku eri asia nyt, koska siinä sitten ongelma tässä kakkosessa oli se, että se on niinku keskitetty johonkin se alusta, että sen omistaa Mark Zuckerberg. Ja sitten tässä kolmosessa on enemmänkin mun mielestä nyt niinku tällainen hallinnollinen, niinku, että hajautetaankin se puoli siitä hommasta nimenomaan käyttäen näitä DAOja ja ja tokeneita. Eli niinku, to rakennetaan tällaiset hajautetut Railsit, Missä se on ikään kuin tämän käyttäjäkunnan tai vähintäänkin niin kehittäjäkunnan niin hajautetusti jollain tavalla kontrolloima. Siellä äänestetään. Ö, siellä on niin kuin ihan samalla tavalla kuin siinä kakkosessa oli se idea, että näiden niin kuin, ö, tavallisten puljaisten äänikin tulisi kuuluville sen sijaan, että se on vain joku Hesari, joka kirjoittaa asioita, koska se on tällaista user-generated contenttia, niin kuin Twitter. Niin nyt on tämä, että näin. Näitä pystyttäisiin ikään kuin päätöksiä tekemään siitä, että minkälaista poliisia, minkälaisia sääntöjä näillä alustoilla on, kuka saa postata mitäkin, et cetera, et cetera, mistä me ollaan nyt tapeltu Trumpin aikaan Twitterissä ja näin päin pois. Niin, että tämä yhteisö itse poiskin jollain tavalla vaikuttaa siihen. Joo, toi on mun mielestä ihan niin kuin oikea tapa. Ehkä mä lähden vähän eri sanoin avaista, niin siis se, miten mä aina sitä ajattelen, niin kuin web, web 30 tai Web3, ehkä tunnetaan siinä on, joku muki on nimeltä Web3.0, mutta anyways, niin on se, että ää, ihmiset omistaa sen, mitä ne tuottaa internettiin, mikä Web2 ei, ei varsinaisesti pidä paikkaansa. Et sun voi toki olla lakitekninen omistus jostain, jostain videosta tai blogpostista, mutta käytännössä niin sä annat kaiken niin ilmaiseksi suurimman ajasta näille isoille platformeille. Ne rahas, ää, rahastaa sen, monetize, Öö, joka tapauksessa monetisoi öö, sen kontentin, mitä sä tuotat, ja, ja, tota, öö, ja sitten sulle ei oikein anneta edes oikeutta niin liikkua toiseen paikkaan. Eli se iso, tai se tämän niin siirtymä siihen, että ihmiset voisivat omistaa oikeasti niin teknisellä tasolla sen, mitä ne tuottaa, niin mahdollistaa myös sen, että ne voi liikkua platformien välillä sulavasti, öö, ja, ja, ja se on nähdäkseni aika tarpeellinen, koska ää, se pakottaa ne platformit tavallaan maksamaan siitä kontentista sen, mikä sen arvo on. Versus nyt, kun ne voi pitää sinut lukittuna sinne ja sulle ei mitään vaihtoehtoa oikein lähteä mihinkään, niin, niin, tota, niin mä aina mietin sitä tolle niin omistuksen näkökulmasta, josta sitten alkaa ää, se tavallaan monopolien rikkominen, ää, joka parantaa niitä taloudellisia puolia krioittoreille äh, ja, ja sitten myös tota, ähm, loppukäyttäjä todennäköisesti saa paremman kokemuksen, koska niillä on enemmän vaihtoehtoja sitä, että miten asiat näytetään niille. Tosta, niin esimerkkinä on se, että Facebookin, Facebookissa sisällä oleva informaatio ähm, olisi varmaan tosi kiinnostavaa, jos löytäisi oikean tavan niin katsella sitä. Mutta kun Facebook on ainoa, joka päättää, mitä se saa katsella, niin sitten se äh, sitten tulee semmoinen geneerinen sekamelska, mikä oikein kiinnosta mitään tai ketään. Kuinka paljon lohkoketjut liittyy nyt tähän Web 3.0 tai Web 3.0? No, loh lohkoketjuissa käytännössä se ajatus on myös omistamista. Että ehkä se voisi nähdä sillä, että lohkoketjut on niin kuin, ää, Web kolmosen osa ää, ja Web kolmosen sisältyy lohkoketjut, jotka keskittyy niin kuin tavallaan siihen asioiden omistamiseen, ää, arvon liikuttamiseen, ja sitten nämä muut, voisi sanoa, että tavallaan peer-to-peer-kama, niin keskittyy enemmän sit siihen, että miten dataa liikutellaan, ää, miten se, niin kun oikeasti se video päätyy sun näytölle ja näin päin pois. Joo. Mä voisin itse asiassa Jyri kysyä sulta, kun sä oot ollut kehittämässä Jaikuu joka on ollut tämmöinen voisko sanoa sosiaalisen median pioneeri kuitenkin tietyssä mielessä, niin mikä äm, itse asiassa ihan lyhyt, lyhyesti voi vielä kertoa siitä, että mikä, mikä tämä Jaiku oli ja miten, mikä, mikä siinä oli lähtökohta, mutta et, äm, miten sä sanoisit, että kuinka paljon ajatus siitä, minkälainen somealusta on, niin miten se on muuttunut tässä äm, 10 tai 15 vuoden aikana ja onko joitain semmoisia, voisiko sanoa yhdistäviä tekijöitä, mitä sun näkökulmasta, niin kun, mitä niin kun, toimivalta sosiaalisen median alustalta vaaditaan ö, niin edelleen, semmoisia lainalaisuuksia, mitkä, mitkä sitten päti aikaisemminkin. Mm. Jaiku oli Twitter ja Facebookin niin pääkilpailija silloin alussa, mutta siinä tietysti erona oli se, että me tehtiin sitä täältä Suomesta käsiä, ne oli molemmat piloksissa. Ja sitten se Jai kun osti Google. Se oli siihen aikaan se niin tällainen tärkein tällainen mobiili, sosiaalinen media, vaikkei sosiaalisen median käsitettä vielä ollut keksitty. Öö, varmaan käyttäjämäärällisesti ehkä jotain imahimaa lukuun ottamatta. Siksi, että ö, siihen aikaan ei ollut vielä iPhone, niin oli näitä Nokian 60-kännyköitä ja käytännössä kukaan muu ei osannut ohjelmoida niille mitään, koska se symbiian oli niin paska. Niin että se antoi niin tällaisen tietyn edun ja sitten kun Google ää, Andy Rubin ää, päätti kehittää Androidin, ne tarvitsi tällaisen. Ja ne Larry Page Google on niinku mun mielestä ihan oikein ymmärsi, että tämä niin some tulee tapahtuu kännyköissä ja ää, ne halusi ikään kuin siihen tällaisen ylivoiman. Ja siihen aikaan se oli ilmiselvää silloin, että Jaiku oli se niin paras tiimi tai applikaatio, jossa oli niin kuin hienoiten toteutettu tällainen mobiilikäyttö. Mutta siihen aikaan tietysti jotain Suomeen lukuun ottamatta esimerkiksi Jenkeissä just ei ollut kovinkaan mittavaa penetraatiota, niin kuin siihen aikaan sanottiin, niin karmea käsite, kun se musta onkin yök näistä äh, Series 60 puhelimista, tai niillä oli vain ihan törkeä, vaikea, kallista, hankalaa ylipäätänsä ladata mitään softaa tai käyttää sitä. Että se niin kuului siihen maailmaan ja sitten se tavallaan, äh, se jaiku, niin, äh, no voidaan puhua siitä, mutta se ikään kuin hautautui siihen Googlen äh, niin sanottuun train wreckiin äh, tässä somessa. No anyway, mutta äh, niin, siis musta tästä kande olla sillä terveen skeptinen äh, tästä web kolmosesta, mutta samaan aikaan äh, niin, ja tämä on tätä niin kuin omaa vanhenemista, mutta on niin kuin pakko vaan ryhtyä nöyräksi ja sitten aina innostua asioista, koska usein silloin, kun ärsyttää joku tai dumaa jotain, niin sen tekee siksi, että siinä on jotain, mikä itseä vähän uhkaa. Ja on epäselvää, tuleeko tästä mitään. Se on ihan siellä, niin kuin sen tietää jo, että totta kai ihmiset haluaa kontrolloida niitä alustoja web kolmosessakin. Ja sitten on, mekin just otetaan yhteen isoon alustaan, joka muuttumassa DAOks Kickstarteriin, missä niin kuin, ää, mietitään suuresti tätä hallinnointia, koska siitä, jos ajattelee, että olisi ihanaa, että käyttäjät voi vaikka päättää itse just näistä asioista, no sitten okei, okay, mitä tämä käytännössä sit tarkoittaa, no sitä, että kenellä on paljon esimerkiksi jotain tokeneita, jos ne tokenit on niin vastaa vaikka ääniä, niin sitten pystyy määrittämään sitä, no niinhän se tavallaan nytkin tapahtuu, että se on vaan defaultti, että sitä omistaa eniten, se founderi joku, eli Mark Zuckerberg. Mutta siitä tulee kaikkea riskejä, mitä me nyt ollaan varmaan demokratian saatossa jo nähty muutamia. Esimerkiksi sanotaan vaikka, että joku hankkii niitä, silloin vaikka varallisuutta vaan, tai muulla tavoin kahmi ja kähmii niitä ja sitten tuhoaa jonkun alustan tai saa aikaa jotain, mikä on tosi ikävää. Niin miten sitten näitä voitaisiin estää? Ja tämä web 3 maailma just nyt ikään kuin, äh, kamppailee näiden kysymysten kanssa. Sen takia, että siellä alkaa olla sellaisia alustoja, jotka on itse asiassa suhteellisen mittavia ja, jo. <tuh> <Epihan> että niin alkaa olla niin kuin, jo yllättävän korkeita, niin että on pakko ratkoa näitä ongelmia siksi, että se on niin kuin, aito riski. Äh, niin. Niin tässä on niinku kiva olla mukana. Mä koulutukselta koulutukseltani sosiologi, tällainen niin kuin, hallintotiede ja tällaisten asioiden näiden eri hallintomallien – kokeileminen ja ymmärtäminen, ja, niin se on niinku vaan äh, ihan super äh, tällainen niin kuin äly, älyllisesti stimuloivaa. Äh, niin tota, tämä on niinku mun mielestä tässä ehkä sellainen niinku kaikkein kiinnostavin just nyt, vaikka tietysti tässä on myös tämä tekninen äh, läpimurto, mutta mä sanoisin, että siinäkin me itse asiassa edettiin ne kiinnostavimmat ajat nyt ehkä tuossa sanotaan 5, 6, 7 vuotta sitten, ja nyt sitä ikään kuin yritetään skaalata, niin samalla tavalla, just kun puhuttiin vaikka siitä jaikusta, että kyllä niin kuin, jos katsoo nyt, niin ei Facebook näitä juurikaan muuttuneen, tai Twitter siitä 2006 ajasta. Ja se oli todella niin kuin nopea silloin. Ja mä voin sanoa sen, koska osa niistä asioista, sanotaan nyt vaikka jotkut hashtagit Twitteristä, me otettiin ne irkistä jaikuun, Twitter kopioi ne sieltä. Facebookin newsfeed, Facebookissa ei ollut mitään aluksi mitään newsfeedia. Siinä oli vaan staattisia profiilisivuja ää, ja poke komentoja, että sä pystyt niinku viestiin ihmisille. Mutta se tuli kansiaikusta. Meillä oli sellainen activity stream, joka taas oli sit niinku, ää, kopioitu blogeista ja ehkä vähän flickerista. Ja, et siinä oli niinku sellainen niinku supernopea vaihe, milloin näitä teknisesti näitä ratkaisuja. Flickrissä keksittiin tägäys. tiedättekö, ne <coughs> tapahtui ihan niinku muutaman vuoden sisällä. Ja mun mielestä niinku on ollut pikkasen ehkä sama, että et nyt ollaan siinä vaiheessa, että ne fundamentit keksinä, on varmaan ehkä muutama poikkeus lukunottamat suunnilleen tehty ja kodetaan löytää niitä paikkoja, missä ne muuntuu tällaisiksi superskaalattaviksi, globaaleiksi, universaaleiksi mammuttialustoiksi. Me ei tiedetä, onko se joku niin kuin, ää, vaikka tiedostojen tallentaminen, on ihan vaikka sanotaan, että joku ää, äh, niin kuin, Falkoinit vaikka, niin mä mietin just näitä, mutta ne on nyt ehkä vähän sillä lailla out, että nyt ehkä tällä hetkellä just kukaan ei ehkä enää niin ole innostunut niistä, kokeilla jotain muuta, nyt vähän aikaa, että NFT, että oli niin kuin sellainen wow, että tästä voisi tulla se juttu, <coughs> niin se on niin kuin vastaava vaihe kuin mitä silloin kakkosessa käyttiin, että onko tämä taggais tämä juttu vai onko se nämä niin kuin activity streamit vai onko se tällaiset lyhyet viestit, ää, mitä kun joku alkoi kutsua mikroblogaukseksi, että niistä tuli twiittejä, ää, jotkut niistä toimii, jotkut ei. Niin ja sitten se on tavallaan sellainen vaihe, missä niinku tiedetään ne semmoiset, miksikään niitä sanois ehkä niinku primitiivit, mutta sitten se yhdistelmä tai se oikea yhdistelmä niitä, mikä sit niinku lyö läpi johonkin tiettyyn use caseen, niin on semmonen, tai se, se, ei ole vielä tiedossa. Sit kaikki yhdistelee niitä eri tavalla ja sitten kilpaillaan. Kaikki on niinku aika samanlaisia, mutta vähän erilaisia ja, ja näin. Mut mä, mä haluaisin tuohon nopea sanoa yhden jutun, kun sä puhuit hallinnosta, niin siis ehdottomasti ää, niin on siis hallinnon kanssa isoja ongelmia. Se ei ole niin kuin yksinkertaista maailmassa ja se on erityisen vaikeata silloin, kun se pitäisi laittaa koodiin, koska sen, niin kuin se ei tule muuttumaan kovin helposti ja minkään niin kuin sosiaalisen prosessin määrittelemään niin tarkasti on tosi vaikeaa. Mutta se, mikä Ää, niin kuin Web3 ja blockchain-maailmassa ainakin vielä tässä vaiheessa, niin on iso etu verrattuna tavallaan Web2 tai perinteiseen maailmaan muutenkin, niin on se, että se on open source, jolloin ää, niin kuin riippumatta siitä, että onko se plutokratia, niin sillä yhteisöllä on aina mahdollisuus forkkaa se ja mennä omaa tietään. Se ei ole niin Tästä on paljon niinku argumentteja, että kuinka realistista se sit on ja onko nähty yhtäkään semmoista niinku oikeasti menestynyttä forkkia ja näin päin pois. Mutta mut se, että äm, se tavallaan se, se kuningas, jos siellä semmoinen on, niin voidaan poistaa kuitenkin, niin on tosi tärkeää. Jos noin alussa tai menemään enemmän niinku closed source-suuntaan, niin sitten se käytännössä menisi takaisin pitkälti samantyylliseksi kuin Web2, mutta se open source-aspekti on, on niinku, sitä on ylläpidetty ehkä niinku, ja, ja, se on sisärakennettuna siihen kulttuuriin aika vahvasti, mikä on, mikä on tosi iso etu. Mm. Joo, se on aika jännä sinänsä, jos, jos miettii vaikka TikTokia, mikä on just tämmöinen, voi sanoa, että TikTokissa on hyvin vahvasti se nimenomaan lyhyen, tai TikTokissa keskeistä on tämmöisen lyhyen videosisällön jakaminen, niin, niin, siinä ei kauhean kauaa kestänyt, kun sitten tuli... Öö, Instagram Reels ja sitten tuli myös mm. YouTube Shorts, jotka kaikki yrittää sitten toimia siinä. Voisi sanoa, että kaikki, kaikki pyrkii olemaan vähän samankaltaisia ratkaisuja ja tällä hetkellä näyttää siltä, että TikTok ainakin on näitä muita, muita edellä, niin mitä te veikkaatte, että kuinka paljon sit nämä alustat tai somealustat tulevaisuudessa sitten muistuttaa toisiaan, että et, et jos heittää vaikka semmoisen vertauskuvan, että riippumatta siitä, että minkä valmistajan Android-puhelimen ostaa, niin ne on hyvin samankaltaisia. Että saat, niin eri valmistajilla saattaa olla jotain semmoisia, voisiko sanoa, nyanssieroja siinä, mutta mut lähtökohtaisesti ne on, niillä voi tehdä ihan samoja asioita. Tai sitten vaikka ihan auton ostaminen, niin, niin tota, autolla, tai siis nykyään autot muistuttaa hyvin paljon toisiaan. Toki voi sanoa, että on sähköautot ja polttomoottoriautot, mutta mut periaatteessa ne on melkein identtisiä tuotteita. Niin, mitä te ajattelette tästä alustajan suhteen? No, siis mä, mä näkisin, että niin kun erilaisia käyttäjäkokemuksia olisi tosi tosi paljon enemmän, ää, jos olisi mahdollista tehdä niitä. Mutta nämä kaikki keskitetyt alustat, Twitterit, Facebookit, sun muut on joka kerta, aina kun ne on niin kun avannut tavallaan mahdollisuuksia ihmisille tehdä tuotteet niiden päälle, niin sitten ne on jossain vaiheessa tappanut ne tuotteet. Twitter sulki apinsa ja kuoli, en mä tiedä, varmaan kolme, neljä eri firmaa, jotka käytti niitä apeja ja näin päin pois. Niin se ei niin kuin, ihmisille ei mitään insentiiviä lähteä rakentaa sinne. Mutta jos, jos, niillä olisi kyky lähteä rakentamaan ja se olisi tavallaan niin kuin pysyvä alusta, ää, niin silloin niitä varmasti tulisi tosi paljon enemmän ja se olisi niin kuin paljon parempi. Ja ehkä se, jos tässä niin kuin web kolmosta vielä vähän sen maalata, niin ehkä se niin kuin Ajatus on se, että niin kun sen sijaan, että meillä on Facebook, joka päättää, että, että mitä ää, me laitetaan nettiin ja mitä sillä tapahtuu ja kelle se näytetään, ää, niin meillä voisi olla vaan niin iso tietokanta, mitä me jotenkin yhdessä hallinnoidaan, missä on meidän kama ja jokainen omistaa tavallaan oman kamansa ja muut voi rakentaa sit niin käyttäjäkokemuksia sen päälle. Ja tällä tavalla niin saataisiin sen niin kuin, saman datan esittelyyn niin monta eri tapaa ja öö, öö, niin jokaista käyttäjäkohdetta varten, öö, että niin kuin jokainen voisi löytää sen parhaan omansa. Mm. Öö. Siis on niinku... <häht> <här> jos olet tottunut vaan kuluttaa palveluita, niin tämä ei ole ollenkaan kiinnostavaa. Mutta jos sä vähänkään välität sellaisesta niinku, vaikka vaan ideatasolla, niinku, että se et tekee mieli vaikka keksiä jotain uutta, mitä ei vielä ole, niin sitten tämä yhtäkkiä on niinku, super innostavaa. Siksi, että ajattelen nyt vaikka ja mun työhän on tämä, että mä niinku, koitan sijoittaa näihin startupeihin. Niin sanotaan nyt vaikka, että me halu, et, et, keksitään nyt vaikka tässä vaikka, että et, et olisi vaikka niin, että me saataisiin vaikka meidän kaikkia niinku, vaikka pankki korttitieto, vaikka että mitä me ollaan vaikka osteltu, öö, ja sitten me voitaisiin yhdistää se, en mä tiedä, johonkin muuhun juttuun. Öö, sanotaan nyt vaikka, mikä se nyt voisi olla, vaikka sanotaan, mulla on tässä Oura-sormus, en mä tiedä, vaikka öö, meidän unelahatuu tai jotain, tiedätkö, että saisiko siitä jotain jännää uutta, että nämä tyypit, jotka nukku, öö, niin kun nukkuu huonosti, niin me nähdään tästä, että ne on niin ostellut tällaisia juttuja, en mä tiedä, nekään aina ostaa jotain kahvia <laughs> että tuota, hei, tai, me pystytään tekemään joku uusi. Tai, tai ostaako Jyri helpommin asioita ää, kaupasta, mitä ei tarvitse, kun on nukkunut huonosti. On jotain tällaista, <laughs> eikö Se voisi olla vaan hu hauskaa, niin kuin hupi. Mm. Osahan tästä on tällaista leikkimistä, hakkerointi, kaikki tämä hakkerietiikka. eikö niin? Että vaan niin kuin leikitään näillä jutuilla, niistä tulee huvittavia, joskus niistä tulee tai hyödyllistä. Mutta, että sä pystyis rakentamaan tuollaista juttua just nyt. Ää, tai ainakaan sä saisi niin kuin kaikkiin maailman ihmisten niin kuin pankkikortti, tietoa vaikka ne ihmiset haluaisi antaakin sen sulle, koska se on eri pankkien niin kuin, siiloissa ja siinä on ihan sairaan vaikea päästä käsiksi. Mm. Äh, mutta jos se kaikki on jossain chainissä, niin siihen on itse asiassa sairaan helppo päästä käsiksi, sekäli kun se käyttäjä haluaa antaa sulle niin permissiot siihen. Näin niin kuin, ainakin teoriassa. Niin tämä niin kuin, ikään kuin vapauttaa sen, äh, että mä ajattelen tätä tällaista niin kansallispuistona. Ö, jos on niin kuin, että niinku meidän pitää niinku maksimoida, mä ajattelen oikeasti niinku tämä internet ja siis joku Suomen niinku ekosysteemi tai niinku tällaisena. Tällä, tällä. Että niinku, et meidän niinku duuni, ainakin tällainen, mä niinku, että mun duuni on niinku, maksimoida biodiversiteettiä. Ö, eli koittaa niinku, löytää ja investoida kaikkiin sellaisiin juttuihin, jotka jollain tavalla rikastaa ja niinku, taas laajentaa sitä mahdollisuutta, että niiden päälle voi rakentaa vapaasti jotain ihan uusia hommia, koska se on niin viime kädessä se, tiketti, millä me pystytään sitten ratka ratkaisemaan niinku sellaisia isoja ongelmia maailmassa. Muuten teknologista ei ole mitään hyötyä, se vaan johtaa tähän, mitä sä sanoit plutokratiaksi, että jotkut Zuckerberit ja ö, muut niinku, hupparikuninkaat, niinku rikastuu mielettömästi. Että sillä, sillä on niin what's the point? Tämä on niin mun take tästä. Niin, niin ja sitten kun tavallaan aina kun on tällaisia isoja platformeja, jotka saavuttaa tietynlaisen niinku, aseman, missä ne ei ne ei oikein voi enää niin samalla tavalla hävitä. Ne ei enää samalla tavalla kilpailemaan, niin sitten ne alkaa ää, niinku vaan imemään sieltä lisää ja lisää. Ja se niinku näkee kaikkia. Eli osa, osaksi se on ihan hyvä, mutta esimerkiksi YouTube-mainosten määrä on lisääntynyt tasaisen tahtiin. Ää, ja lisääntyy varmasti vasti, niin Ja, ja tommoset, niinku, niinku se voi olla ihan hyvä, koska – se, siitä menee sitten enemmän rahaa tavallaan niiden sen kontentin luojille, mutta se olisi parempi, jos se kontentin luoja voisi itse määritellä ihan täysin tämmöiset, ää, ja mitä hän sanomassa? mun no. Yksi sellainen, ää, nyt tähän vä, just vähän aikaa sitten ää, Twitterin perustaja, entinen toimitusjohtaja Jack Dorsey ajautui kauheaseen riitaan tämän Web3 ehkä tärkeimmän pääomasijoittaja Andreessen Horovitsin kanssa julkisesti Twitterissä siksi, että se haukku tätä Web3 tällaiseksi Andreessen Horovitsin vähän niin kuin huijaukseksi. Että näitä tokeneille ei ettei itse asiassa tarvita, ne on vaan tällainen pyramidihuijaus, millä nämä VC pystyy rahastaan. Jos sä nyt ajattelet, niin se on, se on niin kuin, se on ihan tajuttoman houkuttelevaa, siis mä en itsekään niin kuin jotenkin pystynyt edes niin kuin käsittämään, että tämä voi olla sellainen ö, oikotie likviditeettiin kun ne on. Et jos sä nyt ajattelet, että normaalisti kun mä sijoitan johonkin firmaan, johonkin startuppiin, niin sit mun pitää venää joskus kymmenen vuotta, että se ikään kuin listautuu pörssiin tai muuttuu likvidiksi. Niin nyt mä sijoitan johonkin, en mä tiedä vaikka mä sijoitin orchid nimiseen palveluteen, mutta tietää – ja ne on niin näitä tokeneita. No sitten se vuosi, niin kuin ei ole vuottakaan kulunut, niin ne tokenit on niin likvidejä ja monikymmenkerrastunut arvossa. Et se mun sijoitus on yhtäkkiä, niin kuin paitsi että se on paperilla yhtäkkiä niin kuin valtavan paljon arvokkaampi, niin mä voin myydä ne, mikä ei ennen ole ollut, ei se ole mahdollista niin kuin normaalissa – piilaaksossakaan. sun pitää odottaa yleensä ihan hirmu pitkään. Sitten sä voit tietysti retostella, että sä oot paperilla joku miljonääri tai sun fundil menee hyvin. Mutta tosiasiassa sä et niinku saa niitä palautua sieltä ennen kuin joskus vasta ikuisuuksia myöhemmin. Niin tässä niinku, että on ollut siinä mielessä Jack Dorsey on ihan oikeasti. Niin tämä on ihan käsittämätön niinku häkki näille just Andressenille ja muille, jotka on tehnyt ihan mielettömiä määriä fyrkkaa tällä nopeasti. Äh, mutta äh, sitten samaan aikaan tietysti Andressenin näkökulmasta – Äh, Dorsi on tässä kusipää kerta. Äh, ne nimenomaan näkee, että ne äh, hyvä hyvyttää kerää, ne just keräs 9 miljardin niin kuuden no. pääoma keskittymään eri fandeihinsa, jotka ne, ja iso osa siitä menee tähän web kolmoseen. Mm -hmm. äh, mekin just sijoitetaan niin kuin nyt itse asiassa tänään klousaa yksi keissi, mistä ne pamauttaa siihen siis melkein 100 miljoonaa. Me laitetaan aika paljon vähemmän, mutta kuitenkin. Ne on isoja tikettejä. Ni, niin tota, miksi ne tekee niitä isoja Ettei, No just täks, että voi on, on huomannut, että Jumala kautta tämä niinku, on niinku se on no brainer. 20 x joka kerta melkein. Ja, niin. ja me voidaan heti myy. Ni, ni, tota, ä, mutta niiden näkökulmasta, jos ei ne tekisi tätä, niin se ei niinku veisi tätä ekosysteemiä eteenpäin, koska viime kädessä ne tavoitteet on niinku jaloja. Ä, ja sitten muokin joku niinku kyseltiin jossain Twitteristä jotkut toimittajat, että no joo, että kumpi tässä on nyt sitten oikeassa, että onko tämä nyt niinku Jack Dorsey vai tämä Chris Dixon tai Mark Andreessen. Mun molemmat on oikeassa. Et, et onhan se ilmi selvää, että on niinku, et, <coughs> osa sit on tällaista nopeata flippaamista, mutta sitten Aina, te, jos miettii niinku vaikka rautateitä tai mitä tahansa tällaisia historiallisia niinku uusia jollain tavalla niin kuin merkittäviä infrastruktuuritason ää, niin kuin, ää, innovaatioita tai kehityskausia, milloin nopeasti tapahtuu niin kuin valtavasti uutta. Kyllä, rautatietkin rakennettiin yllättävän nopeasti, mm. ää, ja siinä oli samanlaista keinottelua. Mm. <laughs> ää, kaiken maailman ää, Rockefellerit ja muut, jotka teki niin niin, <laughs> että Se keinottelu vetää sinne liikaa rahaa tavallaan, koska sieltä nopeasti saa valtavia voittoja, mutta sitten samaan aikaan, niin ilman sitä, niin ei myöskään tapahtuisi tätä nopeata kehitystä siinä fundamentisti ehkä hyödyllisessä teknologiassa. Et, et, nämä molemmat näkökulmat on mun mielestä tässä mielessä oikeita. Itsekin joutuu aina sitä funtsiin, että onko tämä nyt ihan tällaista, niin kuin, ei, en mäkään halua koskea niin mielellään mihinkään tällaiseen epäettiseen tai jotenkin, mikä löyhkää. Ja molemmin mielestä kryptot löyhkää just tämän takia. Mutta sitten täytyy myös katsoa tämä toinen näkökulma, että hetkonen, miten pitkällä tähtäimellä. Että jos me ei tätä tehdä tätä, niin se on, siinä on just tämä, että ei vaan siksi kun ärsyttää, tämä on niin, niin kuin, tämä on vaan tällaista. Että siinä niin tavallaan, ja on aika hyvin, mä oon ainakin tässä tosi hyvä, että vittu tämä mitään, tämä on ihan tyhmä, noin on kusipäitä. Mutta sitten ei mikään muutu myöskään, jos se innostuu. No, joo, just näin. Ja siis, tässä olisi ehkä hyvä mainita, että Jack Dorsihan istuu varmaan niinku aika ison bitcoin määrän päällä ja nämä sen näkemykset on aika semmoisia klassisia Bitcoin, bitcoinerien näkemyksiä. Ja siis ei, ei varsinaisesti... Pystyt sä si muuten vielä, toi olisi varmaan hyvä tässä, että tämähän ei ole niin mitenkään yhtenäinen tämä Web3-kenttä, vaan siellä on näitä tällaisia koulukuntia, tämä bitcoinerit esimerkiksi. Niin, no on, on tavallaan bitcoinerit, jotka on sitä mieltä, että bitcoin on ainoa, minkä pitäisi ikinä olla olemassa. Ähm, ja sitten on pitkälti niin kuin kaikki muut ehkä. Eli siis niin kuin esimerkiksi Ethereum. Ethereum, Solanat, Polkadotit sun muut. Ja mikä niissä on, miten sä kuvaisit sen eron Bitcoiniin? Bitcoin oli tietysti niitä ennen, mutta bit, teknisesti. Bit, Bitcoin oli eko, eka, ja tästä varmaan on tehty muutama jakso, mutta ei, tota, ehkä se ero on se, että Bitcoin ei oikein tee mitään. Ää, että siinä on keskitytty niin kuin niihin, si, pelkästään siihen niin kuin rahalliseen suunnitteluun tavallaan, että miten tämä toimii arvonsäilyttäjänä ynnä muuta. Ja sitten siitä voi argumentoida, että niinku, toimiiko se vai ei. Ja sitten nämä muut keskittyvät enemmän siihen, että kuinka paljon niinku, koodilla voidaan ää, muokata sitä tapaa, mitä me kanssa käydään se arvon kanssa. Ja niinku, voidaan rakentaa ohjelmia, missä arvo on sisään sisäänrakennettuna. Eli Bitcoinia sä et niin kuin oikein voi ohjelmoida, mutta Ethereumia sä voit. Kyllä. Ethereumi voi Mut rakentaa Mutta sanoisi, että ohjelmoitavuus olisi huono asia? Sitä mä en koskaan ymmärtänyt. Mutta siis, mut tähän liittyen just, niin siis se mikä, niinku, se mikä on, niinku, ei pelkästään tässä Bitcoin vs kaikki muut debatissa vaan myös tässä niinku, ulkomaailman suuntaan näkyvässä jutussa, niin ongelma on se, että siellä on tosi paljon ihmisiä, jotka koittaa niinku, keinotella tai ihan suoraan kusettaa tai muuten vaan tehdä jotain epäettistä rikastuakseen tosi nopea. Ja, ja sitten on toinen ryhmä, mikä ei ole niin kuin samalla tavalla negatiivinen, on niin kuin ne ihmiset, jotka ei oikein ymmärrä, mistä ne puhuu, mutta ne on ostanut ja sitten ne on tosi voimakkaasti sen puolesta, että tämä niiden juttu pitäisi toimia. Mm. Ne ei ole koskaan selvittäneet, mitä siellä niin kuin pellin alla tapahtuu, mutta ne on tosi voimakas näkemys, että tämä on nyt tulevaisuus. Jussi Latvala Aave, Niin, siis just, just tällaiset. Cardano. Cardano on toki yksi mm. <laughs> siinä sellaisessa yleisessä asioita, jotka on markkinoinut tosi, tosi hyvin, ähm, XRP myös, ja siis monissa niissä saattaa olla ihan oikea teknologia niin taustalla ja, ja onkin niin kuin ihan hyödyllisiä, mutta sitten se niin kuin imago, mikä sieltä tulee, kun ne ihmiset on semmoisia niin asioista vähäisen tietämättömiä, mutta sitten kuitenkin niin varmoja, niin se on helposti antaa tosi negatiivisen kuvan. Ja sitten toi yhdistämä niin luo tämän tämmöisen tilanteen, että siellä rakennetaan ihan oikeita asioita, mutta sitten se, mikä näkyy mediassa, niin on pelkästään kaikki toi niin kuin heiluminen ja huutelu. Ja sitten kun meillä on vielä täällä sisällä, niin tämmöisiä niin klaaneja, jotka taistelee keskenään, niin se ei auta asiaa ollenkaan. Mm, mm. Niin, joku, tais, oliko se just Hesari tai missä kirjoitettiin näistä katastrofeista, että meillä on se käsitys tai mediassa aina näkyy nämä ryöstelevät ihmisjoukot, vaikka tosiasiassa melkein katastrofissa kuin katastrofissa, niin tilanne on se, että ihmiset toimii yhteistyössä ja pyrkii kaiken keinoin niin kuin ikään kuin, äh, ole hyödyllisiä hyviä toisilleen. Äh, niin, niin, tässä on ehkä pikkasen tämä sama, joka aiheuttaa sitä, että minkä takia niin monet sanoo, että, no, että sitten kun tähän lähtee mukaan, niin, niin kuin going down the rabbit hole ja muuta, että äh, se niin kuin, äh, ulkopuolisille välittyvä mielikuva on just näistä ryöstelevistä väkijoukoista tai tällaisista niin kuin, äh, niin kuin volttikuljettajista, jotka sijoittaa johonkin ö, koiravaluuttaan ja sitten puolustaa sitä tietämättöminä, mm. että se on niin kuin tällaista huuhaata ö, ja huijausta, mutta sitten samaan aikaan, kun siellä kuitenkin rakennetaan näitä, mistä puhuttiin, eli siis jos nyt ajattelee, niin se idea, että sulla on tällainen hajautettu, ohjelmoitavissa oleva tietokone, joka ikään kuin on internet, <tosio> niin se on vaan tajunnan räjäyttävän kuuli just tällaisesta hakkerin näkökulmasta, koska nyt yhtäkkiä lähes mikä tahansa idea on toteutettavissa, mikä ennen olisi ollut vain pelkkä idea. Ja, ja kuka vaan pystyy käyttämään sitä. Se on niin kuin, siis aidosti niin globaali access on semmoinen, mitä meillä ei vaan ole koskaan ennen oikein ollut, riippumatta siitä, pitkälti, että onko sulla diktatuuri sun maassa vai mikä niin kuin firewall, niin jonkun tavansa pääset tai keksit päästä siihen käsiksi, mikä on ihan uskomaton. Ja, mutta näistä vielä niinku ryöstävistä mobeista, niin se tässä jutussa ei myöskään auta se, että koska siinä on niin kuin ajoittain pääasiassa tälleen niin niin helppo tehdä rahaa, niin sitten kaikki julkiset hyppää kans siihen. Ja jotenkin niin kuin, on pakko ottaa tämä esimerkki esille, koska se on sellainen, mikä vähän harmittaa. Niin Elon Musk niin kuin uskomaton yrittää yrittäjä kaikilla niin kuin monilla mittareilla, mutta sitten se käytännössä markkinoi Dogecoinia. Ja mä oon melko varma, että se ei ollut tehnyt päivääkään tutkimusta Dogecoinista, koska sillä ei ollut niin kuin alkuun mitään käsitystä siitä, miten se toimii. Ja se ei selkeästikään tajunnut, että se on Bitcoin-forkki, mitä ei ollut kehitetty siinä kohtaa johonkin niin kuin seitsemän vuoteen. Ja se, että onko se nyt se, niin kuin, mitä sä myyt, se kaikille nuorille, jotka seuraavat sen puheet, niin kuin kaikista näistä vaihtoehdoista. Ja nythän Dogecoin on yhtäkkiä alkanut vähän sen liikkumaan. Siis siellä on ollut kaksi devaa ja ymmärtääkseni nyt niin kuin edelliset, en mä tiedä monta vuotta. Ähm, niin nyt sieltä tulee ekaa kertaa johonkin niin kuin sen perustamisen jälkeen roadmappi. <laughs> ja niin kuin puhutaan siitä, että, että, jotta Dogecoin pääsisi siihen, mikä Ethereum on, niin vaatii varmaan niin kuin miljardeja veikkaisin. Se, sitä ei ole kukaan vielä oikein tehnyt, että olisi ottanut noin vanhan teknologian, joka ei, niin kuin, sitä ei mitenkään suunniteltu niin kuin koodattavaksi ja sitten teki siitä niin kuin koodattava. Se on ihan jotain, niin kuin, no se varmaan joku tekee jossain vaiheessa, mutta anyway, niin se harmittaa, että tota tapahtuu, koska sitten niin kuin, jotenkin tuommoisia kaikkein näkyvimpien figuurien vaikka ei nyt ihan liikaa viitti laittaa niiden niskaan mitään niin kuin vastuuta tämmöisistä asioista, kyllä sitä nyt saa sanoa Twitterissä kaikenlaista. Mutta kuitenkin, niin silloin kun sä tiedät, että nuoriso vaikka seuraa sua, niin silloin tässä vähän olla varovaisempi, koska sitten se imago on taas jälleen se sama, että täällä ei tehdä mitään järkevää. Mutta sitten oikeasti, mitä niin täällä on nyt tuhansia DeWi, niin niinku ihan järkyttäviä määrin devajeja, jotka rakentaa, niin kuin kaikkea mahdollista. Siis se on semmoinen, niin jos sä haluat olla luova niin kuin digitaalisessa maailmassa, ää, varsinkin niin kuin luova, no nykyään myös ehkä niin kuin taiteen ja tollaisen suhteen, mutta varsinkin luova niin kuin, ää, applikaatioiden ja taloudellisen suunnittelun ja kaikkea hallinnollisen suunnittelun, kaiken tollaisen kanssa, niin ei sulla ole mitään muuta paikkaa edes, missä pääsisit eksperimentoimaan. Niin se on niin harmi, että se koko ajan saa niin negatiivista tota, ää, näkyvyyttä, koska mun mielestä olisi niin kuin tosi tärkeää, että me niin vaalittaa sitä niin kuin semmoista viimeistä aluetta, missä on niin kuin semmoinen vapaan itse-ekspression niin mahdollisuus. M mulla on muistokuva siitä, että silloin kun Teemu olit meillä aikanaan puhumassa lohkoketjuista ensimmäistä kertaa, niin käytetköhän sä siinä sellaista ilmaisua kuin villilänsi, että just, just semmoinen paikka, missä vielä ei ole niin selkeä, et mä muista oliko että ei niin selkeä sääntöjä tai, tai ei niin selkeitä sääntöjä, mutta ainakaan sillä, että semmoinen paikka, mikä ei ole ihan reguloitu loputtomiin. Niin ei, ei pelkästään vaan reguloitu, vaan myös sille, että se ei ole vielä niin kuin ottanut muotoaan, niin se kaikki on vielä mahdollista ja sitten riippuen siitä, että miten sä näet, niin kuin universumin, niin se voi olla joko deterministinen tai jotenkin stokastinen, siis ei, ole, ei ole niin väliä, mutta joka tapauksessa niin se vaihe, missä se muoto on vielä semmoinen niin mukautuva, niin on todennäköisesti se, missä me voidaan kaikkein eniten vaikuttaa siihen, mikä se lopullinen muoto on. Ja, ja silloin se on just se, milloin on, on niin kuin kaikkein jännittävintä, mutta myös tärkeintä tehdä nämä asiat oikein. Et näissä hallinnollisissa jutuissa niin on, on tosi paljon ongelmia. Ähm, nyt on tullut kyllä juttuja, niin kuin semmoinen kuin Proof of Humanity, joka on ähm, yhden argentinalaisen äh, kaverini projekti, niin, joka käytännössä tunnistaa ihmisiä ja sitä kautta mahdollistaa niin kuin demokraattista äänestystä ja, ja tällä tavalla siinäkin on aika paljon hankaluuksia, mutta, niin kuin tämä, mutta jos ei mitään muuta – niin se mitä me pystytään tällä alalla tekemään hallinnollisesti, niin on kokeilla kaikkea tosi villiä, mitä esim. maa se ei koskaan tekisi, koska se riskit on liian suuret. Tuossa ähm, ilmastonovellissa, kun Ministry for the Future on äh, tällainen yksi niin kuin ratkaisevia Teknologioita, joilla ihmiskunta lopulta sitten ikään kuin kykenee selviytymään ilmastonmuutoksesta, just tällaisen hiilikolikon tai carbon coinin ikään kuin tuominen käyttöön, jota kautta sitten sellaiset tekniikat tai vaikkapa kasvatusmetodit, millä sidotaan hiiltä, niin sitten Niillä voi tienata näitä kolikoita, jotka sitten taas on arvokkaita ja ikään kuin muuttuu arvokkaammiksi. Niiden arvo pyrkii sitten kasvamaan tietysti sitä kautta, kun muuttuu yhä tärkeämmäksi, sitoo enemmän hiiltä. Ja, ja tota niin, et siinä on niin kuin hyvä esimerkki sellaisesta ideaaliskenaariosta, johon tämä voisi johtaa. Eli että me ikään kuin löydettäisiin tätä kautta myös ratkaisuja tällaisiin niin ihan oikeisiin ihmiskunnan kannalta eksistentiaalisiin ongelmiin, mitä meillä oikeasti just nyt tällä hetkellä on. Ja tämä niin on ollut just päinvastoin, että Bitcoin kuluttaa valtavat määrät energiaa ja tuottaa valtavia määriä päästöjä. Sama juttu tässä ehkä justiin, että näyttää, että ainoa niin kuin, hyöty, mitä tässä on ollut, toistaiseksi on ollut just tällaisessa niin kuin financial innovation, mikä on vähän niin kuin kirosana, siis erinäköisessä pyramidin pyramidi ja muissa huijauksissa, mistä just näillä tokeneilla pystytään ikään kuin rahastamaan. Tai sitten, että meillä on jotain DeFi-juttuja, niin kuin vaikka just joku Aave, mitkä sitten tavallaan on ehkä niin kuin fiksuja, mutta mistä on vähän sillä kuitenkin, että nämä on taas vaan tätä finanssiteknologiaa. Että näillä ei ole kuitenkaan sellainen jotain konkreettista hyötyä, vaikka en mä tiedä, jollekin tosi tärkeälle asialle ihmisille, niin kuin sanotaan vaikka lasten kasvatukselle tai mielenterveydelle tai luontoarvoille tai että liikenne sujuisi paremmin. En mä tiedä, <laughs> ihmiset nukkuisi paremmin tai söisi paremmin tai olisi terveempiä. Että nämä, niin kuin, just nämä lohkoketjujutut on niin, niin, kuin, tiedät sä, merkityksettömiä tällaisille asioille, mitkä normaaleille ihmisille on kuitenkin niitä tärkeimpiä. Että tässä on niin kuin tämä ihan oikea haaste just nyt ja, ja ainakin itse niin pyrkii just löytämään niitä. Et silloin, kun löytyy joku tällainen sauma, missä pystyy vaikuttamaan johonkin tällaiseen ihan oikeaan reaalimaailmaan asiaan näiden kautta, niin esimerkiksi just vaikka joku tällainen Carbon Coin ää, tai sitten, niin kuin nyt kokeillaan justiin tällaisen joukkorahoituksen kautta, niin ehkä ne on aluksi tällaisia, mihin jollain tavalla vaikka liittyy raha tai rahoitus tai lainat tai vakuutukset tai whatever, koska kyllä nekin on niin kuin, asioita, mutta meidän pitäisi ikään kuin kiivasti ajaa tätä ö, ihanaan luovaa hakkeriarmeijaa mm -hmm. <laughs> niin kohti näitä tällaisia päämääriä, ö, koska sen just ongelma vähän niin kuin mitä kuvasit tuosta Elon Muskin Dogecoin-tweetistä, on se, että se jää hirveän helposti tällaiseksi liian niin kuin, ö, omaan apaansa tuijottavaksi ö, mm. niin avantgarden itsereferenssi sellaiseksi onanoinniksi. Ö, ja tämän takia siihen tulisi niin kuin, löyt niin tehdä tällaista rajan, että näillä on aina näin niin sosiaalisesti niin sosiaalisen verkostojen kautta rajan ylitystä, niin rajan ylittäjiä, eli ihmisiä, jotka tulee jostain toisesta maailmasta, en mä tiedä nyt vaikka jostain ilmasto- tai muusta ja ikään kuin näkee, hei, että tämähän voisi ottaa tämän aaveen tai jonkun uh, whatever, uh, niin kuin päälle rakennetun jutun. Ja mä voisinkin tavallaan soveltaa tähän, tähän mun oikeeseen niin oikeaan niin asiaan. Ja nämä on niitä, mitä mä itse just nyt yritän löytää. Et silloin kun niitä löytyy, niin se on tosi kiinnostavaa. Joo, ehdottomasti se on tota... Se on No siis mä oon joskus 2017 kirjoittanut sellaisen blogpostin kuin Social Impact Coins ja, ja sitten ihan sattumalta niin kollega Olli Tiainen kirjoitti justiinsa vähän aikaa sitten semmoisen kuin Decentralized Impact Organizations ja molemmissa on vähän sama idea, että näitä teknologioita voisi käyttää siihen, että niin insentivoidaan jotain maailmalle positiivista ja se on kaikki niin kuin ihan mahdollista. Se, se ongelma, mikä meillä on molemmilla vähän niin kuin aina tullut vastaan, on se, että, että niin kuin, jotta sä voit insentivoida jotain, niin jonkun pitää olla se toisella puolella maksamassa. Ja siihen on tosi vaikea löytää ihmisiä. Se voi olla, että se muuttuu jossain vaiheessa, kun toivottavasti valtiot tai niin kuin mitkä tahot jotka haluavat näitä asioita viedä eteenpäin, niin ymmärtää, että tässä on niin kuin mahdollisuuksia tehdä jotain. Koska... Niin, no, mutta se, on, mutta se, on tällä hetkellä ainakin meidän kokemuksella tähän mennessä niin ollut aika hankalaa. Mutta se, mitä mä niin kuin näkisin, että tai just tämä ilmastonmuutos ja siihen liittyvät aihealueet, tämmöinen niin kuin globaali ongelma, joka ei nähdäkseni voi korjaantua niin kuin Satojen valtioiden yhteistyöllä. Siis hyvä, kun niinku kaksi ihmistä pystyy tekemään yhteistyötä, saati sata valtiota, niin siihen on niinku pakko olla joku valtioiden ulkopuolinen elin. Ja kaikki valtioiden luomat ulkopuoliset elimet aina kaatuu niinku omaan mahdottomuuteensa. Niin rahalliset insentiivit tuntus olevan se niinku ainoa tapa, millä me voitaisiin oikeasti niinku lähteä muokkaamaan ihmisten käytöstä. Siis toi kaikki hulluttelu, mitä näkee tuolla alalla se kaikki johtuu siitä, että joku omistaa jonkun pienen määrän jotain tokeni. Siis miettikää, kuinka voimakas niinku, niinku, tunteellinen reaktio siitä tulee, että joku on vaan ostanut jotain tokenia, varsinkin jos se on mennyt vähän ylöspäin, niin sit on silleen, että tämä on niinku, mun juttu. Niin, no, tämä on just ehkä se niinku, avain, että se on tällainen äh, niinku, arvoa tyhjästä ikään kuin, että sehän on tavallaan sitä voi katsoa ja tästä puhuttiin sitten yhdessä toisessa jaksossa NFTistä, että se on niinku huijausta ja paskaa. Öö, Mutta sitten samaan aikaan, niin on muuten niinku tämä eurokin, niin. <laughs> että tämä perustuu vain siihen, tai ajatelkaa jotain, niinku, öö, vaikka katselit just tuosta asuntoa ja mietin, että et niinku, miten voi olla niinku miljoonien arvoinen tämä niinku muutama huone tässä jossain Boulevardilla. <laughs> et tota, kun sitten samaan aikaan ne samat huoneet tuossa vähän sivumalla on niin kuin vajaa kymmenesosa tästä. Niin, niin että tämä on niin kuin täysin arbitraari. Eikö niin, että joku ylioppi Helsingin ylioppila ylioppilaskunta on niin kuin sattumalta niin kuin fudattu jostain silloisesta keskustasta tuonne kaupungin laitamille ja nyt omistaa niin kuin kaupungin arvokkaamman korttelin tuossa Mannerheimin ja Kaivokadun kulmassa. Et what's not to like? Et siinä on vähän sama kuin tässä, että et satuit niin kuin sato A, niin kuin aikoihin niin bitcoineri ja sulla on niin kuin yksi bitcoin ja whatever. Et te, että, että vaan, niin kuin, tämä maailman niin kuin ihmiskunta jotenkin niin kuin, toimii näin ja siinä on se niin kuin hyvä puoli, että silloin kun tällaista arvoa alkaa syntyä tyhjästä, niin siinä on just tämä, että se niin kuin, muuttuu ihan käsittämättömäksi motivaattoriksi, mikä on just se tietysti, mikä ärsyttää tässä vitun kryptoissa. Että niin yhtäkkiä kaikki on niin kryptot, kryptot, kryptot ja kun tietää, että se on vaan tällaista niin kuin, huijausta – mutta sitten samaan aikaan, jos sen niinku, kaiken tuon innon saa kanavoitu niin, että siellä on taustalla joku sellainen niinku, ehkä tällaisen niinku, koirakoinnin sijasta joku, mikä itse asiassa, jos ajatellaan nyt vaikka jotain Linuxia, että sen kehittäminen niin Uskomaton kyllä ja kaikki tietysti ihailee sitä, koska se oli niinku, pyyteetöntä. Nämä hakkerit hyvää hyvyyttään käyttää kaiken aikansa jonkun mullistavan käyttöjärjestelmän rakentamiseen, murtaakseen jonkun Microsoftin monopolin. Ihanaa, että sitä ei voi kuvaan niinku, ihailla – Äh, Mutta sitten tavallaan, että jos ajattelee, niin, niin äh, mitä ne niin sai siitä? Ei mitään. <laughs> et, et olisiko se ollut kuitenkin äh, niin kuin niinku itse asiassa reilumpaa, että siinä olisi ollut joku tällainen tokeni tai koini ja niistä kontribuutioista siihen Linuxin koodin olennaisimpiin osiin olisi ikään kuin ne, sitten saanut niinku sitä kautta palkintoa, öö, että voi ajatella, no kyllä sekin tavallaan olisi reilua. Öö, ja olisikohan se motivoinut itse asiassa vielä enemmän sitä kehitystä, niin että olisi voinut tulla miljoonien sen sijaan, että se oli vaan niinku muutamien tuhansia hakkereiden juttu. Ja jos me saadaan tällainen aikaiseksi nyt vaikka just jollekin karbonkoinille, niin ajatelkaa millainen niinku vaikutus sillä voisi olla. Mm -hmm. Joo, ja siis mä, mä, mä tunnen henkilökohtaisesti paljon semmoisia ihmisiä, jotka meinteinää niinku kymmeniä satoja repoja, niin eihän ne saa siitä yhtään mitään. Ja tässä oli itse asiassa justiinsa tämmöinen tosi kontroversiaalinen tapahtuma, joka, <lösh>, joka niin kuin, sitoo hyvin yhteen kaikenlaisia juttuja. Ähm, niin, ähm, y yksi tämmöinen maintaineri, ähm, joka maintainoisi muistaakseni Faker JS-repoa, niin se teki jotain muutoksia, mitkä rikkoi sen tämmöisenä niin kuin jonkinlaisena kannanottona Aaron Schwartzin tarinaa. Äh, jos ette tiedä Aran tarina tarinaa, niin kansi googlaa. Ähm, ja GitHub sulki sen pois, kaikista repoista. Ne oli sen repoja, se oli rakentanut ne, mutta jotkut korput käyttää niitä, ne on kriittistä infrastruktuuri, ei maksa sillä mitään, mutta nyt se on niinku ulkona niistä. Niin toi on se niinku maailma, missä ne on elänyt ennen. Äh, eli ne rakentaa hyvä hyvittää jotain. Joku korporaatio käyttää sitä, äh, ne ei saa siitä mitään mutta se on kriittistä, niin on pakko pitää siitä tosi hyvää huolta, koska jos ne ei pidä, niin asiat menee rikki. <laughs> ja sitten jos tapahtuu jotain, niin sit se korppu niinku kaappaa sen. Niin tota, mm, se on musta ehdottomasti parempi, että ne saa rahaa. Niinku ei, ei, kukaan pidemmän päälle halua tehdä palkkiotta hommi Tai san, en mä sano, ei kukaan, mutta niinku, mut jos joku tekee jotain tosi hyvää ja hyödyllistä, niin se on niin kaikkien etu, että niille annetaan tarpeeksi resursseja tehdä se niin, kuin niin hyvin kuin ne voi tehdä sen ja niin, niin kuin suureksi kuin se kannattaa olla. Tämä nyt ei koskaan mene täydellisesti, mutta markkinat on aika hyvä mekanismi tähän. Ja sen takia niin, niin kuin monesti on sanottu tässä vuosien varrella, että niin kuin kryptovaluutat on niin kuin ensimmäinen oikea tapa monetisoida open source. Ja sitten se haittapuoli on toki se, että sit tosi monet yrittää monetisoida niin kuin jotain, mikä ei ole niin hyödyllistä. Mutta monet, monet, firmat myös rakentaa oikeasti järkeviä asioita. Ja Equilibrium esimerkiksi, niin me ei teinaa paljon repuja, missä me ei saada yhtään mitään. Meidän näkemys on se, että nyt saadaan niin kryptoalaa rakentamalla hyödyllisiä asioita firmoille, joilla on paljon rahaa, niin me saadaan tarpeeksi, että me voidaan sitten meintään tai jotain muut juttuja ilmaiseksi. Niin tota, niin mun mielestä Jyri on ihan oikeassa, että se, niin kuin, musta tuntuu, että monesti ihmiset ei tykkää siitä, kun puhutaan rahasta liian selkeästi, koska se varsinkin ehkä Suomessa on vähän semmoinen hassu ää, juttu. Mutta mut niin se, että me voidaan niin kuin detailitasolla suunnitella, miten raha ää, liikkuu niin kuin jossain organisaatiossa tai että mitä me ja niin Me voidaan muuttaa näitä tosi joustavasti, jos miettii, että kuinka paljon valtio joutuu tappelemaan sitä, että ne muuttaa jonkun kelatuen kokoa. Niin tässä se on silleen, että niin kuin sä voit käydä muuttaa sen ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu, ha, ei toiminut ollenkaan, muuta takaisin. takaisin. Mm, niin, ehkä tämä DAO-idea tästä, että sulla on tällainen organisaatio, siis joku ryhmä ihmisiä, jotka, jossa niinku, ne, ne näkee siinä jotain arvoja ja sitten ne saa siitä kanssa tätä niinku kautta arvoja, niin jollain tavalla osallistuu siihen, niin just jos ajattelee vaikka perustuloa tai nyt on kanssa miettinyt näitä asioita paljon, mutta totani, niin, että se on niin kuin, voisiko meillä olla, että oikeasti niin pystyisikö rakentaa vaikka sellaisen maan tai valtion, missä asiat tapahtuisi aika pitkälle tällaiseen niin kuin koodin varassa. Tarvitaanko me välttämättä tällainen valtava määrä ja valtava iso, iso hallinto organisaatio tekee tällaisia asioita, mitkä pystytään täysin automatisoimaan. Ja Onko se ylipäätänsä hyvä asia, että me esimerkiksi äänestetään niin kuin kuitenkin pärstäkertoimen perusteella näitä päättäjiä, mistä me sitten ollaan yllättyneitä, kun ne osoittautuukin jotenkin heikoiksi? Vai pitäisikö niiden olla tällaisia asioita, missä me ikään kuin äänestetään niin kuin jossain DAOssa jotain asioita mm -hmm. <laughs> ja sitten ne ikään kuin vaan tapahtuu, koska sitten ne laitetaan siihen koodiin ja sen jälkeen asiat toimii niin, että tämä on se ehkä se, jos nyt ajattelee jotain brexittiä tai tällaisia varsinaisia katastrofaalisia tilanteita, jotain gerrymanderingia jossain näiden äänestyspiirien näissä rajoissa tehtyjä muutoksia, millä avulla republikaanit on onnistunut useit kertoi voittamaan vaaleja ja saamaan näitä karmeita sikäläisiä kandidaatteja esimerkiksi valkoiseen taloon. Niin, niin, että on niin, kuin niin, öö, niin kuin tavallaan huono tämä meidän tämänhetkinen tai tämä epätäydellinen mm -hmm. tämä tämänhetkinen tilanne. Ett, ja, se ei muutu. ja se ei muutu. se muuttuu Se muuttuu super, super hitaasti ja usein aika huonoa suuntaa. Ni, niin, tässä on tämä ehkä tällainen että vitsi, että voisiko tästä syntyä joku kriisi, missä niin kuin joku valtio oikeasti hajoaa, en mä tiedä. Toivottavasti ei Suomi, mutta niin kuin, ja sitten se ikään kuin joudutaan palastelemaan nopeasti kasaan mm. jollain tällaisella teknologialla. Mm. Niin ja se, se mikä mulla on aina mielessä, kun mietin niin kuin, mitä Suomessa voisi tehdä, mutta sitten myös yleisesti mitä valtiot voisi tehdä, niin mä aina ihmettelen sitä, että miten, että miksi ne rakentaa semmoisia insentiivisysteemejä, kun ne rakentaa, kun mun mielestä kävisi hyvinkin järkeä, että jos me halutaan valtiona saavuttaa jotain niin tehdään siitä jotenkin tuottavaa koko kansalle. Ja sitten se varmasti tapahtuu, jossa on tapahtuakseen niin ku, suht nopeasti. Ehkä nämä on liian abstrakteja insentiivejä, että ihmiset ei sitten käytännössä tekisi niitä, mutta... Mutta niin ku... nyt vaikka koronarokotteen hankkiminen. Niin. Sillä et sillä se et... olisi, jos sulla olisi vaikka covid-coin, <laughs> ja sitten sillä, että sä niin vältät tartuttamassa muita, niin sä tienaat niitä covid-coineja. Mm -hmm. niin esimerkiksi hankit rokotteen tai en tiedä, mitä ne nyt voisi olla. Sitten siinä voi olla, tämä DAO voi niin kuin tavallaan päättää, että onko nyt maskien, FFP2-maskin pitäminen niin kuin arvokkaampaa kuin tuollaisen suun nenäsuojuksen tai kangasmaskin pitäminen, Whatever, tiedättekö te, että tämä, tarkoittaa, että meidän pitää niin kuin päästä nyt siihen, että me ikään kuin sovelletaan näitä teknologiaa tällaisiin reaalimaailman tosiasiallisiin niin ongelmiin ja katsotaan, että ne sitä kautta sitten voitaisiin ikään kuin päästä nopeasti eteenpäin, että ne ei jää pelkästään just tämän niin kuin hakkeriskenen omaksi onanoinniksi. Niin, kyllä. Mä, mä <coughs> mietin, että mitä äsken siis, mitä Jyri sanoi vähän aikaisemmin mun mielestä niin kuin hyvin, hyvin paikkansa pitävää, että niin kuin mitä, mitä valtio konkreettisesti tekee ihmisillä, mitä ei voisi tehdä koodilla. Se on niin kuin hyvin epäselvää. Ja jos me voitaisiin äänestää asioista, jos me voitaisiin delegoida meidän äänet niin kuin jollekin toiselle, joka tietää paremmin kuin me. Ähm, jos siellä on tietenkin se, se toimeenpano ja kaikki vaatii niin kuin jonkun verran ihmisiä, mutta että minkä takia me äänestetään jotain tyyppiä, joka menee sitten valtioon ja tekee ihan mitä niitä huvittaa. Mä en ole siis edes kartalla muuten, mutta siis, niin kuin, <tys> Tai silleen, että mikä, mikä pointti siinä on äänestää sitä ihmistä. Representative democracy on niin kuin vähän rikki jo siitä, että, että sä et käytännössä saa kansalaisena mitään niin kuin suoraa tietä vaikuttaa siihen itse asiaan, mihin sä oot kiinnostunut vaikuttamaan. Ja koska meillä on tämä teknologia, niin se olisi hyvin helppoa rakentaa tämmöinen. Niin Tuo on itse asiassa tosiaan miettii siitä näkökulmasta, että Sveitsissähän täytyy olla tämmöinen niin sanottu crypto valley. Ja tota, uh, Muun muassa siitä syystä, siitä, siitä syystä, että siellä ilmeisesti ää, regulaatio on aika kryptoystävällistä, vai no voisiko siis, näin sanoa. Mä, mä en tiedä, mitä, mitä siellä niin kuin, nyt tänä päivänä tapahtuu, mutta silloin jossain vaiheessa, kun kryptoväli, ää, eli siis käytännössä zoog, nous niin maineeseen, niin, äm, niin se oli vain jo, kryptoystävällinen regulaatio, ne niin näkitään ja oli silleen, että no, annetaan niiden firmojen touhuilla täällä. Sveitsissä ymmärtääkseni niin tämä perustuu tai johtuu käytännössä siitä, että nämä eri kanttoinnit ja alueet pystyy aika niin kuin omatoimisesti päättämään lainsäädännön. Mm. Ja, ja, ja se mahdollistaa niin tämmöistä mm. paremmin. Ja Ja sitten sit vielä niin. kun tähän yhdistää sen, että Sveitsissä on hyvin, voisiko sanoa, ainakin moneen muuhun, muuhun maahan verrattuna, niin siellä on hyvin vahva tämä suora demokratia. Hmm. Sitten on jännä, jännä miettiä, että voisiko Sveitsi sitten esimerkiksi olla yksi, yksi ensimmäisistä maista, joissa sitten jotain tämän tyyppistä Siis todennäköisesti tapahtuisi. mä itse uskon siihen, että jos tämä toimii ja mä luulen, että osa näistä palasista toimii vähän niin kuin silloin joskus 2003-2004. Mä ajattelen, että me ollaan niin kuin ehkä nyt tässä web kolmosessa sama, että me ollaan niin kuin vielä superaikaisessa vaiheessa verrattuna vaikka siihen web kakkoseen, niin et meillä on vasta tällaisia kuin prototyyppi-ideoita tai konsepteja, mutta meillä ei välttämättä ole vielä niitä ne f, niin kuin web kolme maailman Facebook-ekvivalentit tai Twitter-ekvivalentit, niin ne ei ole ehkä vielä edes syntynyt. Niistä on, niin kuin, me ollaan vaikka Friendsterissä nyt ja vielä pitää tulla niin kuin Jaiku ja pari muuta ennen kuin syntyy se Instagram. Ö, et, tota, tässä voi mennä kymmenen vuotta, mutta se, niin, niin, mihin se niin, johtaa? on ihan varmasti se, että meillä tulee jotain tällaisia daumaisia asioita. Saa nähdä, millä nimellä niitä sitten myöhemmin kutsutaan. Että niin te, ei kukaan enää puhu mikroblogeista, mutta 2006-2005 kaikki puhu mikroblogeista. Nyt me puhutaan daoista. Ehkä sitten viiden vuoden kuluttua kukaan enää edes muista sitä käsitettä, kun on tullut joku toinen. Mutta se pointsi on niin se, että syntyy tällaisia, jotain tällaisia organisaatioita, jotka jollain tavalla menesty ja kasvaa iso, ja muuttuu isoiksi mitä niin kuin normaalit ihmiset alkaa niin kuin massoittain käyttää ihan vaan tavallisessa elämässä. Ja sitten sattuu vaan ole niin, että niissä on joku vaikka tällainen tokeni tai koini, ja niissä on tällainen ö, automatisoitu käytännössä algoritminen ö, niin kuin päätöksentekomalli. Mm -hmm. ö, ja sitten se vaan ikään kuin tuntuu yhtäkkiä, että tämähän on ihan normaali nähdä, vaan tämä vaan toimii. Niin kuin nyt me olemme, totta kai Facebookissa on Zuckerberg ja Peter Thiel, jotka kusipäät tekee kaikki ratkaisut. no se vaan toimii, niin se maailma vaan on sillä, että ei niinku, sitä voi niinku valittaa, mutta näin se vaan nyt on. Öö, niin, niin, tota, et, ja sitten kun se ikään kuin muuttuu sitä kautta normaaliksi, ihmiset näkee, että tää nyt vaan toimii, koska tämä uusi YouTube tai whatever sieltä syntyykään on niin selkeästi menestyksekäs, niinku TikTokki tai joku, öö, että kai tämä nyt sit vaan toimii. Ja sitten se rupeaa, hissukseen leviämään ja sitten ehkä tapahtuu jotain kriisejä, ehkä ne on ilmaston takia tai sen takia, että korona tai vastaava jakaa, niin kuin nyt vaikka Suomeakin on ruvennut oikeasti jakaa ekaa kertaa, että meillä on tämä jengi, jotka äh, oikeasti niin kuin, ei halua rajoituksia ja sitten on se jengi, jotka oikeasti niin kuin, katsoo, että meidän on pakko rajoittaa, tiedättekö. Että et, et sitten voi olla, että jotain täällä syntyy, jotkut demokratiat oikeasti hajoa äh, ja sitten jengi on yhtäkkiä vaan, että ei vitsi, että me ei niin enää haluta. Nämä on niin haavoittuvia nämä meidän old school hallintosysteemit, kerta nämä natsiekvivalentit niin pääsee valtaan ja ne aiheuttaa kauheita katastrofaalisia niin kuin, tragedioita. Et, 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 otetaan tämä niin kuin, luotettavampi tekninen ratkaisu, ä, minkä kautta me pystytään hallinnoimaan paremmin itseämme ja turvallisemmin. Ja ilman muuta se on tämä mikä se, se DAO sitten siihen aikaan onkaan nimeltään. Kerta me nähdään, että se toimii näissä ylikansallisissa systeemeissä, mitä me käytetään arkielämässä. Ja sitten sitä kautta siitä ehkä syntyy sellainen että yhtäkkiä meidän, meidän passit ja meidän äh, tää, tämmönen, niin kansalaisuus on <tämmönen> täysin niin kuin sen päällä jossain päin maailmaa. Niin, ja siis se vähän sama kuin, niin kuin Web3 mahdollistaa niin to, monia eri käyttäjäkokemuksia, niin tässä kohtaa alkaa näyttää siltä, että olisi varmaan järkevää, että niin kuin olemassa olevat maat olisi vähän, niin kuin leikattaisiin muutamaa osaa ja ihmiset saisi jakautua vähän niin kuin omille missä ne saa enemmän päätösvaltaa sit sen alueen tai missä ihmisten näkemykset, näkemykset asioista on samanlaisia sillä alueella. Hmm. Tässä se se voi se olla, Ehkä se on mahdollista niin <laughs> Ehkä se on sitten sit Marsissa. Mutta jossain syntyy tällainen niin kuin tasku ihan varmasti niin kuin ryhmä ihmisiä, jotka vaan päättää, että tämä on niin kuin järkevämpi tapa hallinnoida tätä meidän juttua. Ja sitten tiedättekö, että meillä tulee olemaan sellainen Windows 95-vaihe, että meillä on niinku osa jengistä edelleen MS-DOSissa ja osa tässä mm. tällaisessa niinku uudessa kuviossa ja äh, sitten se on vähän niinku hankalaa, koska ne on niin täysin epäyhteen sopivia, että tiedättekö. Niin, Tämä on jännä just sen kannalta, koska jos ajattelee valtioiden kannustimia, niin, niin ainakin pari asiaa, mitkä yhdistää käytännössä kaikkia valtioita on, on just verotusoikeus ja sitten tämä, sanoa väkivaltamonopoli, mm. että näiden, näiden asioiden ylläpitäminen yllä tavalla tai toisella, ä, niin sitten voi just miettiä, että onko mahdollista, että sitten tänne web kolmoseen jollain tavalla syntyisi jotain valtioiden kaltaisia tahoja, jotka sitten on pelkästään siellä digitaalisessa maailmassa. Tai, tai sitten tässä, tai niin kuin verkossa. Et, et, ja, ja sitten siinä voi tulla just hyvinkin mielenkiintoisia jännitteitä, just esimerkiksi äh, ihan vaan verojen maksamiseen, koska siis tälläkin hetkellä, minusta tuntuu, että aika monessa maassa vielä äh, esimerkiksi kryptoihin liittyvä verotus on, on aika varhaisessa vaiheessa. Ja että se, että se tulee muuttumaan. Mm, mm. Niin... Ja, ja monet ihmiset elää maissa, missä ne haluaa maksaa veroja. Niin, mm. just, just näin. Mutta siis tämähän on niinku just jonkun Zuckerbergin meta, tää versumi, mistä meidän ei pitänyt puhua, niin, ö, niin, niin visio, että niin iso osa kaikkein merkityksellisimmästä ö, asioista ihmisten elämässä vaan siirtyy tähän metaversumiin. Että yhtäkkiä ö, niin kun me tehdään töitä siellä ja me Meitä myös sit oletettavasti verotetaan siellä ja siellä on tällaisia maihin verrattavissa olevia jurisdiktioita, joista yksi isoimmista on tietysti Facebookin oma tai metan oma, mikä on sitten tietysti paras ja hienoin. Mut totani, niin ja mistä Facebook ottaa paljon välistä. Niin, koska se tavallaan kaikki. Kaikki, silloinhan se on rajaton niin kuin, valta. Ää, niin, niin, ja tää, jos sä oot nyt tässä tilanteessa, että sä oot Zuckerberg, ää, ja sitten sun niin kuin, vaihtoehtona on niin kuin, ää, mennä johki, niin vallata joku uusi planeetta, missä voit saada rajattoman vallan, mutta hitto siellä on jo elon, ja sitten tuo perkele, tuonne kuuhunkin on menossa toi Besos, niin mikä sulle jää jäljelle? No, menet se johonkin niin meren alle, no ei sekään nyt aikuta oikein kiinnostavalta, kauhean paine, aika pimeätä märkää, niin what's not to like? Mennään sitten ihmisten pään sisään Ää, mielellään tuosta noitteella ma maskien kautta. Ni, ni, ni tota, tämä niinku menee. Et, et, tota, ja se ajatushan on tietysti siinä, että vau, wow, että tämähän on Matrix, ja tämä on niinku vielä fundamentimpaa, ja fuck you, koska, elon, koska niinku, vitsi, meissä vaan sinne nussiin, sinne Marsiin, koska niinku, <tuh> oikeasti me ollaan kaikki tässä niinku meidän metaversumissa, ja jopa Mars on osa tätä metaversumia, että mä oon niinku kuitenkin sun boss. Siitähän tässä niinku niillä on kyse, niin, no. niin mutta sitten voi miettiä, että kun todellinen maailma on kuitenkin ö, näitä tällaisia aika humaaneita asioita, että verta ja lihaa ja rakkautta ja muuta, jotka on niinku kuitenkin sit aina vähän niin kuin, niitä on tosi vaikea laittaa sinne metaversumiin, Ee, ellei me oikeasti jollain tai, tai tavalla blockchain. irroteta meidän niinku, niin, että me ollaan jossain niin kuin kryo ö, sä, niin kuin me vaan niin kuin meidän aivomömmöt niin kuin elelee niin kuin itsenäisesti ikuisesti. Me, meidän aivoja ja algoritmit replikoidaan digitaalisesti. Joo, niin sittenhän ei enää niinku... <hah> niin kuin, niin sitten me voidaan vaan niin kuin verottaa AIta. <hah> <hah> Joo, mun pikkasen tekee itse asiassa mieli vielä palata tota some-alustoihin ja itse asiassa semmoiseen termiin, mistä sä oot yli aikaisemmin puhunut, eli sosiaalisiin objekteihin. Ja just siihen, että vielä, että mitkä on, jos, jos muistan sun yhden, yhden puheen oikein, niin nimenomaan sä lähestyyt some-alustoja siitä näkökulmasta, että nämä sosiaaliset objektit on hyvinkin keskeinen, keskeinen asia. Tota, se, että minkä, minkä ympärillä nämä some-alustat some rakentuu, niin Haluaisitko vielä pikkasen avata tätä käsitettä ja sitä, että miten, miten sitä voisit sit laajentaa ää, tähän web 3.0 ja sitten ehkä myös lohkoketjujen puolelle. Tai että löytyykö jotain muuta semmoista vastaavaa käsitettä, joka voisi olla sit analoginen tähän näihin niin sosiaalisiin mm. objekteihin. Niin, se sosiaalinen objekti tai toiminnan kohde on se vaan se asia, mikä se syy, minkä takia ihmiset kerääntyy yhteen. Niin kuin nyt tässä vaikka se on tämä podcast-jakso, mitä me nauhoitetaan, on se syy, mikä tuo meidät kolme tähän pöydän ääreen jollain tavalla vuorovaikutukseen keskenämme. Eli se on se sosiaalinen objekti tässä. Sitten kun niistä keksitään tehdä tällaisia representaatioita netissä, mitä ihmiset pystyy jakaa ja tägää ja kommentoimaan ja luomaan lisää, niin se niinku houkuttaa ihmiset sinne. Twiitti on sosiaalinen objekti. Yksi kuva Flickrissa tai Instassa on sosiaalinen objekti. Ja sitten siihen on näitä verbejä, mitä niille voi tehdä. Sä voit tykätä sitä. Sä voit niinku retweetata tai jakaa sen uudestaan. Sä voit kommentoida sitä. Sä voit deletoida sen. Että nämä on näitä niinku verbejä, mitkä sitten... näiden perusteella niinku tavallaan... Se on se niinku koodi tai algoritmi, mikä määrittää sitä, että mitä sä voit ja mitä sä et voi tehdä. Ää, niin kuin metaversumissa tai tällaisella alustalla. Ää, ja tässä niin tavallaan mikä on tapahtunut on, niin viimeisen 15 vuoden aikana nämä meidän ennen fyysisessä maailmassa sijainneet sosiaaliset objektit on niin kuin ikään kuin hijackattu tuonne verkkoon. Ja sen takia meidän kaikki teinit ja lapset viettää niin paljon aikaa siellä, koska kaikki ne ystävät välittää niistä asioista, niistä tykkäyksistä, niissä kuvissa niin paljon. Että jos ei ne ole mukana siinä, niin ne ei ole mukana niin kuin siinä verta ja lihaa olevassa ihmisyhteisössä enää. Koska ne objektit on siellä kännykäruudulla, ruudulla. te? Niin Tämä on se, niin kuin se ää, mikä siis, niin kuin aluksi vaikutti kauhean mahtavalta ainakin musta ää, ja kiihottavalta ja innostavalta, mutta nykyisin on muuttunut myös tällaiseksi aika synkäksi ää, ja niin kuin jopa pelottavaksi asiaksi, koska sitten me Mä näen sen omistakin lapsistani, jotka vaan istuu puhelimen ääressä tuntikausia eikä tee mitään, koska se niin kuin niiden maailma on niin siellä, koska ne kaverit on siellä. Öö, niin me mun mielestä niin kuin tavallaan nyt, te, jos oikeasti haluttaisiin tehdä jotain universumia, niin me mietittäisiin se, että miten helvetis me öö, – koska se ongelma on se, että esimerkiksi niinku, jos sä sanot vaikka joku lehti kirjoitti just, olisiko se Hesari taas jostain lintukadosta, että meillä on vaikka 40 prosenttia vähemmän lintuja tai jotain biodiversiteettiä nyt, kun meillä oli vielä vaikka 90-luvulla tai 80-luvulla, joka on niinku ihan sikan huono juttu, kaikki tajuu sen. Mutta Kuka ei huomaa sitä sen takia, että meidän maailma on siellä ruudulla, eikä siellä ole mitään lintuja. Jos sinne haluaa lintuja, niin voi pelaa Angry Birdsissä. Et who cares, jos jotain lintuja on 40 prosenttia vähemmän, koska se ei niin kuin enää jollain tavalla ole. Ö, tai se on jonkun pienen skenen ehkä sosiaalinen oikein, no, ne on niin kuin siellä jossain niin lamasaressa. ihan kiva, mutta se on niin täysin arvotonta ja merkityksetöntä. Niin meidän pitäisi pystyä niin flippaamaan tämä homma takaisin niin päin, että Nämä asiat, milloin meille niin kuin ihmiskunnalle ja muuten niin kuin jollain tavalla fyysisesti eksistentiaalinen arvo, niin saataisiin teknologian avulla ikään kuin palautua siihen paikkaan meidän siinä sosiaalisessa universumissa, missä niiden kuuluisi olla, jotta me pystyttäisiin pitämään niistä huolta. Tässä, tässä on niin kuin jännä kysymys, mitä mä paljon pohtinut nyt, kun on, on oma lapsi, niin että et sit kun se on niin kuin joka puolella tai nyt kun se on joka puolella, niin tuleeko se olemaan samassa asemassa kuin niin kuin, tai ei tietenkään samassa asemassa kuin mitä se on meille, vaan että tuleeko siitä niin normaalia asiaa, että se ei niin kuin enää samalla tavalla herätä tunteita. Kun jos miettii niin kuin mun digitaalisen elämän sellaista niinku käyrää, niin alussa oli internet, missä oli staattisia sivuja ja sitten mä koodailin niitä ja kaikki oli kivaa pelasi jossain, jossain jotain browserpelejä. Ja sitten se, niinku, se, se niinku, äh, kokemuksen intensiteetti niinku, alkoi kasvamaan ja se vaan niinku paheni ja paheni ja paheni. Ähm, ja se on niinku enemmän ja enemmän joka puolella. Ja siellä on negatiivisempaa ja negatiivisempaa kamaa. Ähm, niin tuleeko tavallaan uusi sukupolvi olemaan vain jonkinlainen niin kuin semmoinen, mikä se sana on, se on niin kuin immuniteetti sille. Että siinä missä se, että jos joku joskus aikoinaan tuli teidän kylään ja huusi, että niin tulee iso lohikäärme vuoren takaa, niin te olette pikkasen skeptisiä ja olette se, että no niin, mennään juomaan kaljaa. Niin ehkä vähän samalla tavalla, niin sitten tämä seuraava sukupolvi saattaisi tottua siihen niin paljon, että ne pitää sitä niin ihan vitsinä. Mutta mut toisaalta niin tässä on ehkä vielä se isompi kysymys, mikä meidän täytyy ratkaista tai millä me voidaan tehdä jotain, mikä on se, että jos suunnittelisi sosiaalisen median uudestaan, niin mitä sen tekisi paremmin. Ja tämä musta tuntuu on se, kun Web3 on ollut paljon yrityksiä tehdä sosiaalisia medioita, mm -hmm. äm, niitä on tulossa vielä lisää niin, niin kuin ihan hirveät määrä kaikki yrittää tehdä niitä. Mutta kysymys on se, että miten sä teet sen A niin hyvin, että kaikki haluaa tulla sinne, koska se ei ole niin yksinkertaista saada ihmisiä Instagramista ja TikTokista lähtemään. Varsinkaan johonkin, mikä on vähän teknisesti monimutkaisempi. Ja B, miten sä teet siitä terveellisen kanssakäymisen. Niin että yrität sä rajoittaa sen keskustelun intensiteettiä jotenkin, että se ei korosta ääripäitä vai, vai yrität sä jotenkin, laitat sä vähemmän kontenttia kerralla ihmisille. Ja kun me alkaa miettiä sitä design spacea ja siitä, mitä me voitaisiin tehdä, että sosiaalinen media olisi jotenkin vähän niin kuin rauhallisempi ja semmoinen mukavampi paikka, eikä se ei välttämättä tarvitsisi koko ajan olla, niin aika nopea alat poistamaan niitä featureita, mitkä pitää ihmisiä nykyisissä. Hmm. Ja sitten se kilpailuelementti on vaikea. Joo, toi on musta, ei, kun itse nyt me puhutaan, niin kuin asia ollaan asia ytimessä. Ö, eli just tämä, että voiks, sitähän niin kuin kaikki tavallaan toivoo, että tämä Web3 mukanaan – tällaisen uuden sukupolven parempaa sosiaalista mediaa, missä nämä kaikki ö, synkät puolet siitä olisi – jollain tavalla onnistuttu korjaamaan. Ö, ja voi miettiä vaikka, että – jos vaikka, ajatelkaa vaikka, että joku Facebook ö, toimisi niin, että sä saisit siinä jotain tokeneita, jolloin arvoa, ö, mitä niin kuin, enemmän sitä sun yhteisössä hyödyttäviä asioita sä sinne postaa. Eli esimerkiksi mun niin kuin, tavallaan, varhaisen vaiheen oma teesi tavallaan oli silloin, kun mä olin niin päätoiminnan yrittäjä enkä että, että internet on parhaimmillaan, kun se ö, Ää, rakenneta rakennetaan palveluja, jotka, jotka auttaa ihmisiä auttamaan toisiaan saamaan jotain <truppy> aikaiseksi, koska Kyllä. netti on niin kuin sika hyvä siinä. Ää, niin, niin, tota, et jos lähtisi vaikka tästä, <truppy> että joka kerta kun mä yritin rakentaa, mulla oli sellainen firmakin kuin Ditto, jossa oli tämä idea, että sä sait tavallaan niin kuin palkintoja aina silloin, kun sä onnistuit ää, auttamaan jotain muuta, ja sitten ne pystyivät niin peukuttaa sua ja sanoa vähän niin kiittiä, ja sitten sä keräsit niin kuin sellaista arvoa sitä kautta, niin, niin ajatelkaa, että jos meillä olisi sellainen alusta, joka olisi Facebookin kokoinen, mikä insentivoisi niinku ihmisiä koko ajan miettiin tästä näkökulmasta asioita, niin meillä voisi olla niinku globaali miljardien ihmisten yhteisö, jossa ää, tavallaan niinku avuliaimmat sais ää, eniten ää, sitä ikään kuin sitä valuuttaa. <sum> ja, ja, sitä kautta mahdollisesti jotain äänestysvaltaa. Hmm. Niin, niin et, olisiko se, se? Mä luulen, että se olisi ihan mahdollista itse asiassa. E, ja tämä niinku, ratkaisu tässä Web3 ja niin kuin lohkoketjuteknologiassa – voisi niin oikeassa käsissä ehkä johtaa johonkin tuollaiseen. Tämä on se niin musta kaikkein innostavin asia. Mä nyt palaan siihen hiilikoinnin esimerkkiin, mutta et, se voisi olla jotain vaikka siinä tapahtuvaa. E, tai sitten vaikka just jos miettii, niin voisiko se olla sellaisia sisältöjä, mitkä et nyt vaikka kaiken maailman vaikuttajat tuottaa Instassa ja muualla koukuttavaa sisältöä, missä on paljon pintaa tai jotain sokeraavaa tai kävelee heikolla jäällä, kunnes kuolee sinne ja sitten se kerää paljon huomiota. Mutta jos se algoritmi ikään kuin toteaisi, että nämä ei itse asiassa pitkällä tähtäimellä olekaan parhaita tälle yhteisölle siksi, että me tiedetään, että tällaiset sisällöt vaikka aiheuttaakin vaikka ö, keho-mielikuva-ongelmia erityisesti nuorille tytöille ja sen takia ö, ne ei olekaan sitten pitkällä juoksulla niin arvokkaita. Ö, niin, niin ehkä se ei silloin palkitsisi niitä yhtä paljon. Niin ja se yhteisö voisi niin kuin äänestää niistä säännöistä, koska tavallaan Facebook ja nämä on ehkä lähtenyt siitä lähtökohasta, että ihmiset äänestää niin laikeillaan ja niin kuin interaktioillaan, mutta siinä niin kuin, siinä reaaliajassa, kun sä, kun sä, käytät sitä ja ää, sulla vaan tulee sitä kamaa ja se on tosi niin semmoista hyökkäävää ja menee jonnekin sun syvälle kantaa, missä sä et niinku, pysty täysin kontrolloimaan sitä sun reaktiota siihen, niin ää, mä en usko, että silloin on niinku, tietoisesti äänestät asioita kauhean usein. Vaan niin että ne ne on niinku... engagement mm. tällä hetkellä, eli niin. vaan se, että sä, öö... <laughs> Niin kuin, oikeasti näin tämä tällä hetkellä Facebook-toimija on toiminut jo monta vuotta. Että se on siis Meaningful Social Interactions, MSI, joka on se KPI Facebookin sisällä, millä mitataan. Joka tarkoittaa käytännössä jotain klikkausta, mm. että tykkäystä tai kommenttia tai jotenkin. Että se jotain, että se, niin kuin, ajatelkaa nyt tällaista niin knee-jerk, että, se, se, että jos sä vaan scrollat sen ohi, niin se ei ole MSI ja se on niin arvottomampi ja se promoaa se algoritmi vähemmän sitä kontentin palasta, mutta sitten heti kun tulee joku klikkaus tai kommentti tai joku reshare, niin se, niinku em se on MSI ja sitten se, niinku se kontentti elää, Ni onhan se nyt ihan selvää, että kun sä näet jotain, joka jollain tavalla sokeraa tai järkyttää sua, niin sun niin jerkkaa, että sä klikkaat sitä tai sä oot, niinku niin kuin tiedättekö, se on niinku päivänselvä asia, että ei se ole mitään emme niin kuin meaningful, vaan se on niin se voi olla vaikka scary tai jotenkin niinku, et kamala social interaction, että tämä oli hirveä asia, niin täytyy jollain tavalla niinku reagoida tähän, koska tämä oli niin kamala. <lum> Ni, se ei tavallaan pysty millään tavalla oikeasti niin tulkitseen sitä, että miksi ihminen reagoi johonkin asiaan. Mutta sitten kuitenkin me nyt kuitenkin tiedetään, tai sitten sit ihmiset voi vaikka kysyä, että miksi sä reagoit, että et jos sä niinku lähtisit siitä lähdökohdasta, että sä yritätkin nyt rakentaa sellaisen uuden Facebookin, mikä just insentivoi näitä niin kuin viime kädessä sen yhteisön kannalta niin kuin most sustainable ja parhaita asioita, niin ei se ole mahdotonta. Nyt se ongelma on vaan just siinä ehkä, että jollain tavalla se niin kuin kuitenkin se, me niin ei olla löydetty avainta tähän tämän padon niin kuin avaamiseen tai murtamiseen, että et, niin mitä Teemu sanoi, niin näitä on aika iso määrä kaikki tällaisia hajautettuja. Mäkin olen katsonut niitä niin sijoitusnäkökulmasta jonkun web 3 päälle rakennettuja sosiaalisia medioita. Mutta jollain tavalla niistä puuttuu tämä koukku. Niin, kyllä. Ni, puuttuu se joku niinku ensikäyttäjän sellainen. Musta tuntuu, että se liittyy myös siihen, että se sun yhteisö ei vaan ole siellä. Mm. Et mä joskus ää, juttelin Martti Maalemelle, joka kehittää sellaista juttua kuin Iiris, niin mä – sille sanoin, ja mä en ole varma, onko tämä totta, mutta mä sanoin, että varmaan pitäisi aloittaa niin sieltä, missä on mahdollisimman vähän ihmisiä, että sä tarvit, niin kuin, että sä voit kokea sen. Joku te, että se instant messengeri tyylinen, missä se riittää, niin kuin, ihmiset käyttää signaalia, vaikka joku niin murto-osa niiden, niin kuin niiden yhteisöstä on siellä. joku semmoinen, mä en tiedä, onko se toi, mutta joku, mikä toimii niin kuin pienellä määrällä ihmisiä, tai sitten – niin kuin liittyy siihen, että sä tuut sinne ja siellä on joku uusi yhteisö, mitä sä et tiedä, mutta sulla on jotain muuta yhtymäkohtaa välittömästi niiden kanssa. On, se on tosi vaikeaa niin toteuttaa ja sen on nähnyt näistä kaikista, mitä on yritetty. Steamit on varmaankin isoin, tai en tiedä isoin, mutta tunnetuin sitten oli tämä Bitcloud. Mm. Sijoittiko sen siihen? Musta tuntuu, että se sijoitti. Joo. Se oli aika fiasko, Joo. mutta, Joo. mutta niin kuin yrittää niin tällä rahallisilla insentiiveillä saada ihmisiä tekemään asioita, mikä niin kuin Joo, tavallaan se käy yksi järkeen. Kolmas kanssa, johon ne sieltä, Joo, mutta siinä on, siinä, on tosi hankalaa siinä niin kuin rahallisesti insentivoinnissa se, että mikä on jonkun jutun arvo. Niin kuin jos mä kirjoitan jonkun twiitin, niin sen arvo on niin kuin täysin subjektiivinen riippuen siitä, kuka se lukee. Sen niin kuin monetisaatioarvo on joku konkreettinen ja sen takia se on niin kuin melkein pakko tämä uusi systeemi rakentaa sillä lailla, että siinä on niin kuin monetisointi mukana, koska sillä sitä voi jotenkin niin kuin mitata. Voiko, voiko, ajatella, että näissä nykyisissä sosiaalisissa medioissa niin se yksi öö, iso ja keskeinen juttu on nimenomaan se, että käyttäjät ei ole asiakkaita, vaan käyttäjät on tuote. Eli silloin, silloin näillä alustoilla on kannustin pitää käyttäjät niillä alustoilla maksimaalisen, tai siis mahdollisimman paljon. Ja, ja se tietysti sitten taas ei ole välttämättä, voisiko sanoa, käyttäjien ö, oman edun tai oman hyvinvoinnin, mm -hmm. tai että se välttämättä ei palvele sit näiden käyttäjien hyvinvointia parhaalla mahdollisella tavalla. Ei. Siis, niiden, niiden ainoa insentiivi on, on pitää ihmiset katsomassa sitä, maksimoida niin kuin niiden revenueet eli mainosdollardit. Tai siis niin kuin voisi ehkä tuohon vielä sanoa, että se, se tuotehan, on, jos haluaa olla vielä pikkasen spesifimpi, niin kuin ei varsinaisesti ole se käyttäjä, vaan se on ää, tietty mitattavissa ja ennakoitavissa oleva ää, haluttu ää, teko, niin kuin tällainen efekti ää, siinä käyttäjässä. Esimerkiksi, että käyttäjä äänestää tietyllä tavalla, että käyttäjä ostaa jonkun tietyn asian, käyttäjä lukee jonkun tietyn artikkelin, tekee jonkun tila jotain tällaista, usein on tällaisia, niin kuin, jos tapahtuu joku transaktio tai äänestys tai vastaava, ää, mutta ja sehän on se, mitä se mainosti, mitä, mistä se mainostaja maksaa. Eli sä, ää, se on tällainen niin universaali niin ihmisten manipulointi, ää, mikä on se niin kuin itse asiassa se tuote, ää, jossa eniten maksavalle ja sehän on kirjaimellisesti siis huutokauppoja ää, niin kuin tavallaan, kun tiedetään, että ihmisiin ketenkään meistä ei voi vaikuttaa kuin tietyn määrän kertoja päivässä <lopituksella>, niin tekee jotain asiaa, mitä me ei välttämättä oltaisi muuten tehty, niin, niin niitä on niin rajallinen määrä tällaisia slotteja ja eniten maksavat pääsee siihen ja sitten Facebookin eri kanavien kautta. Mulla oli just hyvä esimerkki tästä, että niin kun, öö, mä käyn pelaa Mikikuusen padelia ja sitten se öö, ottaa kuvan, missä me otetaan tämä alkoholitont, jotain Heinekenin olutta jossain Whatsappissa ja mä, että minkä takia mä nyt oon niin kuin ostamassa tätä alkoholitonta Heinekenin ollut. mä että, niin, että mä näin sen tuolla Instassa, että mä sain niin kuin jonkun mainoksen siitä. Sitten mä tajusin, että ei, mistä se tiesi mainosta? Mun on siksi, että mä oon varmaan ollut siinä kuvassa WhatsAppissa. Tiedättekö, kun mä oon nähnyt sen että ne on tällaisia, että mä huomaan itsestäni välillä, että Herra Jumala, nyt mua taas on niin kuin, mä oon taas tässä kusetettu. Mm. Että mä oon tekemässä jotain siksi, että joku on maksanut jollekin ja se johtuu siitä, että joku algoritmi on detektoinut, että mä, mä oon niin kuin targetoitavissa. Yep. Varmaan joku smartli, niin, Va varmaan joku smartli. <laughs> niin, niin, tai jos et, on linkkarin puolella, niin, smart. Niin, mutta jos sä ajattelet, niin mikä olisi niin kuin maailman arvokkain firma? No se olisi just tämä, missä äh, sä voit niin kuin, äh, panna ihmiset tekemään ihan mitä sä katsot, katsot niin kuin, että sua, sun kannalta olisi nyt edullista, että miljoonat ihmiset tekisivät. Niin, ja, sit, ja sit sä, myyt niin, sit sä myyt sitä oikeutta ni kor- eniten, tarjoavalle. tarjoavalle. niin, niin, niin et tämän takia tämä on niin, niin vaikea, että se ei ole vaan niin että no et kyllä meillä on näitä parempia bisnesmalleja kuin mainokset, mutta se, se, on niin oikeasti tämä, mitä vastasta tässä ollaan. <totit> onko tässä, täs tietyllä tavalla just se paradoksi, mihin myös aikaisemmin kanssa viittasitte, että, että sitten niillä alustoilla, jotka taas sitten olisi ehkä tämän, tai käyttäjien näkökulmasta – sitten, tai käyttäjän näkö, hyvinvoinnin näkökulmasta ehkä parempi, niin ne taas luonteeltaan ei välttämättä olisi yhtä koukuttavia. Mutta sitten taas semmoinen alusta, joka yleistyy kaikista nopeiten todennäköisemmin, olisi just semmoinen, joka sitten taas olisi koukuttava. No, tää on, tässä pääsee taas takaisin niinku kryptoihin. Että siis minkä takia kryptot on kasvanut niinku kahden miljardin Ää, arvosiksi. No sen takia, että se on niinku ihan käsittämättömän koukuttavaa, kun kaikki luulee, että ne voi rikastua tosi nopea. Niin totta kai se niin tapahtuu. Jokaisesta sijoittajasta tulee evangelisti. Hmm. Kaikki puhuu joka puolella jatkuvasti. Siis tämä niin kuin, siis mä oon niin kuin tavallaan tällaisessa narkomaanien maailmassa, missä jengi on niinku ää, niinku niin kuin pössötellyt nyt sellaista niin kuin kannabisjohdonnaista, niin kuin somemediaa viimeiset kymmenen vuotta, ja nyt yllättäen niin kuin, ö, joku toi heroinia. Mm. se on niin kuin, mitä tämä krypto niin kuin, tavallaan siinä on. Ö, mutta ongelma on se, että jos sä niin kuin, koetat olla jollain tavalla niin kuin, terveellisen, ö, niin kuin, terveyden puolella, ja sit sä oot maailmassa, missä niin kaikki on addikteja, niin good luck. Mm. Et, niin kuin Pablo Escobar. <laughs> niin, se on, se, on, se, on, se on, juuri näin. Ja siis se, se on yrittäjille, musta tuntuu niin kuin tosi vaikeaa. Tai kelle, kelle vaan, joka esimerkiksi työskentelee kryptoalalla. Monet niin kuin, työskentelee oikeasti tosi tärkeiden asioiden kanssa. Mutta sitten on aina se veto niin kuin, niin kuin jonnekin. Siis niin kuin esimerkiksi devailla Devaajille tarjotaan ihan niin kuin naurettavia palkkoja. Ja syy on se, että siellä on kaiken maailman projekteja, missä niin joku täysin ei-tekninen tyyppi on kerännyt ihan valtavan määrän rahaa ja nyt se pitäisi tehdä se. Kellä luottoa siihen, mutta sitten kuitenkin siellä on se, niin kuin se veto <laughs> jatkuvasti semmoiseen ihan turhuuteen. Niin kuin, että nyt on pakko tehdä jotain, kun kerättiin 50 miltsiä. Ja sitten siitä ei jää niin kuin mitään maailmaa. Ja, ja, mutta, mutta ehkä niin palatakseni tähän somejuttuun, juttuun niin, niin se on se on, niin kun, se on mahdollista varmaan jollain tavalla kilpailla noiden someen kanssa. Mä en usko, että, mä en usko, että sä voit kilpailla ilman, että sulla on joku niin kun, yhtä voimakas niin veto kuin mikä niillä on. Ja niin kuin Jyri sanoi, niin niillä on tavallaan se, niin kun, ne on huume. Niin kuin ne ihmiset, se on niin kuin digitaalisia huumeita, mitä ne myy. Ne ei ole vielä ihan niin, kuin niin pitkällä, että se olisi sama kuin sä vetänyt jotain happoa, mutta niin kuin aika pitkällä sillä lailla, että se varmasti, niin kuin, jos tehtäisiin tutkimusta, niin se vaikuttaisi ihmisiin. Ja sitä on tehty, ja itse asiassa, jos sä ajattelet, mitä Kiina nyt esimerkiksi on rajattanut, sanotaan vaikka alaikäisten pelaamista, ja ö, on juristiktioita, missä esimerkiksi lootboxi mekaniikat on kiellettyjä niin nämä on, nämä on, nämä on niin kuin ikään kuin ihan konkreettisesti verranollisia huumeisiin, koska ne tiedetään, että ne on tällaisia addiktiota aiheuttavia uhkapelimekanismeja. Uhkapelipelaaminenkin on tietynlainen riippuvuus, siis addiktio, ihan niin kuin kliinisesti määritelty sairaus, jota tämä aiheuttaa. Niin, et, et, mut, mut, jos ajattelee, meillä on ollut myös niinku raittiusliike. Tai tiedättekö, siis historiallisesti jos ajattelee, niin kuin, että tällaisia myös tällaisia vastareaktioita tällaiseen. Meillä on ollut niin kuin, Hollannissa niin kuin, pyöräilyliike, joka vastusti sitä ä, yliautoistumista ja siitä aiheutuneita haittoja ja kuolemia liikenteessä. Katsokaa Hollantia nyt, niin aika paljon paremmin menee kuin silloin 70-luvulla, 60-luvulla niin, liikenteessä. Et, et meillä on niin kuin, myös esimerkkejä tällaisista positiivisista kansanliikkeistä. Missä sitten ikään kuin on herätty näihin haittoihin ja jollain tavalla onnistuttu korjaamaan asioita. Tämä ei ole niin, kuin niin synkkä ehkä, mutta nyt meillä on vaan sellainen niin kuin erityisen niin kuin synkkä hetki tässä. Toisaalta meillä on sitten ainoa, mikä meillä on niin kuin käsillä tällä hetkellä, joka voisi tarjota jotain niin kuin positiivista parempaa, on niin kuin paradoksaalisesti just tämä heroini, eli tämä Web3. Hmm. Et, Se on niin kuin va vapautta kuitenkin. Mutta se, musta tuntuu, että toi niin niinku, historiallisesti voisi nähdä, että joo, se niinku heilahtelee ja se varmaan niin jossain määrin tapahtumassa nytkin. Mutta tämä on ehkä ensimmäisiä kertoi niin kuin missä sulla on näin, niin sä pystyt niinku, kaikkia lamauttamaan jossain määrin. Käytännössä koko maailman niinku, ihmiset – ne saadaan, kaikki saadaan jonnekin Facebook, Twitter väittelyihin ja sitten aikaa katsoa ikkunastulos, niin ne ei huomaa, mitä siellä tapahtuu tyylisesti. Ja nyt on vähän dystopiaa, mutta mut niin mut jos toi valta tai voima on niinku väärissä käsissä, niin sitten meillä ei välttämättä ole kauheasti mitään tapaa niinku taistella sitä vastaan, koska suurin osa ihmisistä vaan niinku jymähtää sinne. Ja se on niin helppoa. Hmm. Niin, että et, mä luulen, että me... Mun oma niin kuin jollain tavalla, synkkä synkkä tässä niin kuin, ähm, huomio tulee kiinnittyä ehkä enemmän tällaisiin, sanotaan vaikka niin vanhaan suuren peliin, niin tällaisiin vaikka ison Kiinan, Yhdysvaltojen, Venäjän niin tällaisiin poliittisiin konflikteihin. Äh, Sitten meillä tulee olemaan näitä ihan dramaattisia ilmasto niin sokeraavia katastrofeja esimerkiksi. Meillä tulee jo aivan varmasti olemaan tällainen äh, niin sokeraava kuuma aalto. Se, se kirja, Ensimmäisen... minkä sä mainitsit, Ministry for the Future, on, joo. se on todella hyvä kuvaus siitä, mitä voisi niinku reaalisesti kuin realistisesti tapahtua. Joo, joo, siinä on just tällainen, se on yksi esimerkki näistä uh, heatwave. Eli että meillä on tulee ihan niin ihmisiä ihan, ihan, varma, ihan varmana kuolemaan tällaiseen niin sokeraavaan muutaman viikon aikana. Uh, et meillä tulee olemaan tällaisia... Niin kuin, um, sokeeraavia niin romahduksia, ää, jotka ehkä muuttuvat joksi ketjureaktiosta, mistä me oikeasti niin kuin joudutaan niin takaisin jonnekin kivikaudelle, mutta niin parhaassa tapauksessa, jotka sitten voisivat katalysoida tällaisen korjausliikkeen vielä ajoissa, ää, jolloin meillä toivon mukaan olisi ikään kuin myös tällaisia teknisiä ratkaisuja ikään kuin valmiina, mitä me voidaan sitten nopealla aikataululla niin panna käytäntöön mm. – Mä itse jollain tavalla ikään kuin oletin, että esimerkiksi koronassa me oltaisiin, kun me näitä on näitä teknologioita, niin oltu paljon parempia siinä. Ja nimenomaan esimerkiksi mä olin niin kuin aivan varma, ja mä tein sellaisen niin arvionkin, vaikka meidän portfolio, ja muuta, että niin kuin, missä mä just panin vaikka Suomen niin kuin ihan ykköskastiin tässä, että täällä tulee niin kuin huippu. Katsokaa, niin kuin, että miten tällainen maa pystyy niin kuin ratkaisemaan. Kun mä katson tätä tilannetta täällä, niin se meni ikään kuin just päinvastoin, että me ollaan jouduttu tällaiseen totaaliseen hajannukseen, mistä osa jengistä on sitä mieltä, että tämä on maailman parhaaksi, parhaasti toteutettu vaikka Sanna Marinin hallinnon, että et kukaan ei ole täällä mitään koronaa nukkaa, että on aivan huippu ja sitten sitä mieltä, että tämä on aivan katastrofia THL on, suunnilleen pitäisi laittaa kaikki rautoihin, että niin tiedättekö, että tämä johtikin tällaiseen yllättävään, että eka kertaa suomalainen kansalaisyhteiskunta musta tuntua, niin kuin kiikkuu tällaisen romahduksen partalla, eikä se tullut minkään äärioikeisto terrori kautta tai edes minkään ää, niin kuin Donald Trump-maisen niin populistin päädyttyä jotenkin ihmeen kautta niin kuin pääministeriksi tai presidentiksi, vaan se tuli tämän, niin kuin meidän oman sisäisen hajannuksen kautta. Ää, ja sitten kun siihen liittää vaikka tällaisen niin kuin Venäjän hybridivaikuttamisen – ja nämä trolliarmeijat, niin, niin se niin kuin yhdistettynä siihen ilmastonmuutoksen tuomaan – tuomaan destabilisaatioon, niin aiheuttaa sellaisen tilanteen, – missä on niin kuin aika paljon syyt olla huolissaan. <laughs> Ni sit niin sitten oikeastaan jos ajattelee, että no, mitä kautta sit näitä voisi niin – jollain tavalla tehdä tää positiivista, niin tämä on yksi niitä harvoja paikkoja, – missä ikään kuin voisi syntyä jotain organista, näistä kaikista muista huonoista asioista riippumatonta, mitä kautta me voitaisiin just vaikka organisoitua uudella tavalla, alkaa insentivoimaan niitä hyviä asioita, kiinnittää huomiota edes niihin, sen takia, että ikään kuin meillä on kuitenkin sit aina se osa jengistä, jotka oikeasti on fiksuja ja tajuaa kaiken, ja ne kaipaa tätä. Että kyllä mekin, me investoitiin vaikka aikana, milloin moni sanoi, että on niin kuin Just väärin, että pitäisi investoida vaikka lasten iPadin peleihin, nyt sullakin on pieni lapsi, niin sä tiedät, miten kiinnostavaa se on, että koska sä laitat lapsen iPadin ääreen, niin se on siinä muutaman tunnin varmaan niin ilman, että sun tarvii käydä välillä kurkkaamassa, mitä sille kuuluu, vieläkö hengittää. Ää, niin, ää, mutta sitten, että niinku puisiin leluihin. Ää, itse asiassa sellaiseen softaan, joka opettaa vanhempia, jotka on unohtaneet, miten leikitään vauvojen kanssa sen takia, että ne ei ole pitänyt kädessään vauvaa 30 vuoteen, kun ne on nyt kolme ja ne eka kertaa saa vauva ja viime kerralla se oli niiden pikkusisko, kun ne oli neljä vuotta itse. siinä välissä ne ei ole suunnilleen koskettanutkaan pikkulasta, niin ne ei oikeasti osaa leikkiä niiden kanssa. Ja, sen takia ne iPadit on vielä houkuttelevampi, koska sä et oikeasti tiedä, mitä heitti osan kanssa pitäisi tehdä. mutta sitten vanhemmat oikeasti monet tiedostaa, että niillä on tosi huono olo siitä. Niin sitten se, että niille ikään kuin tarjoaa ratkaisuja puisille ja näyttää vähän, mitä se tapahtuu, niin ikään kuin, they up. Että se firma on miljardin arvoinen nyt. Niin kyllä se tavallaan musta myös todistaa sitä, että on aina myös se vastakohta tällaiselle addiktiolle tai – jollekin niin kuin huumeelle tai hybridivaikuttamiselle, on ne niin kuin valonvoimat, on ne ihmiset, jotka tajuaa asioita – ja ne haluaa, että se asia onnistuu. Ää, niin, niin, et sen takia niin meidän pitää niin kuin, ikään kuin olla jollain tavalla niin kuin, ylpeitä siitä. Mutta Suomi voisi tässä kohtaa just tehdä tosi paljon, että meillä voisi olla niin kuin sellainen skene yrittäjiä, jotka – Joo, on tavallaan niin puhuu näistä arvoista ja rekrytoi sillä perusteella tänne uutta väkeä just ulkomaalta ja rakentaa tällaisia valonvoimia. <laughs> Joo, kyllä. Ja siellä sitten tarvitsisi myös sen koko ekosysteemin niiden ympärille. Eli rahoitusta ja niin tukea ja kaikkea muuta, että se on aina Suomessa ollut vähän heikkoa. Mutta toi voisi tulla osittain ehkä just sitä kryptojen kautta. Niin, niin kyllä. Tällä hetkellä tämä nyt ei ihan hirveän montaa firmaa ole. Niin. Mutta, tuota, mutta, jos joku juttuja tekee, niin Equilibriumille saa tulla juttelemaan mielellään, autetaan, autetaan tota, asioita tapahtumaan. Mutta se, yksi semmoinen, mikä mun tulee aina näissä niin kuin web kolme jutuissa niin kuin mieleen on se, kun, niin kuin, silloin kun me perustettiin Equilibriumiin, niin me niin kuin, vähän silleen yritettiin olla brändäämättä itseämme mitenkään niin kuin lohkoketjufirmaksi. Ei sen takia, etteikö me oltu niin kuin innostuneita lohkoketjujutuista, vaan sen takia, että, että niin kuin siellä on niin, kuin niin paljon muutakin, muutakin, kaikkea. Toki näillä muilla jutuilla ei ole samalla tavalla niin bisnesmalleja, mutta, mutta niitä, niitä, on siis tämmöisiä niin bisnesmallittomia juttuja täällä Pohjoismaissa aika paljon. Että on muun muassa... Meniverse, joka on Suomessa asua semmoinen brasilialainen tyyppi kuin Andres Staltz, joka kehittää niin sanottu Secure Scuttlebutt protokollan päälle mobiiliappi, semmoista somea. Tosi monimutkainen, hankala käyttää, mutta niin kuin aidosti tavallaan aika p 2 p omista kamas ja siellä on semmoinen oma kymmeniä tuhansia ehkä kokonainen yhteisö ympäri maailmaa, joka on tosi kaikki weirdos. Sitä, tämän homman on alun perin kehittänyt semmoinen kuin Dominic Taari, joka Tota, asuu purjeveneellä jossain uudessa elannissa ja tällaista. Ähm, sitten Ruotsissa vai Tanskassa on Kabal, joka on niin sanotun tota, hyperprotokollan päällä tai entinen datti, niin päällä rakennettu. Ähm, se on itse asiassa tosi hyvä kansi käydä chigaa. se on siis käytännössä Slack, joka toimii sillä että siellä ei ole mitään servereitä. Kaikki on ihmisiltä ihmisille ja tälleen. Niin, niin kyllä niitä tulee, mutta, noi on, mutta noissa no nyt on ehkä niin parhaat esimerkit, niissä se ei ole mitään bisnesmallia. Ne no, on ihan puhtaasti niin, niin tota, mulla jotenkin sellainen fiilis, että ehkä Pohjoismaat on tämmöinen niin kuin köyheä ja maa. Ja osa syytähän on regulaatio. Ja se, että siitä on tehty vaan niin hankalaa ja monimutkaista, niin edes miettii näitä juttuja. Ja sitten osa syy on varmaan sellainen suomalainen perinteinen skeptisyys, että niin ymmärretään teknologiaa tosi hyvin ja sitten siis kaikki nämä Tämmöiset niin huijausjutut perseestä, mutta mut olisi tärkeää kokeilla vähän enemmän. Ja sitten olisi tärkeää tehdä Suomessa niin kuin mahdollista jollain tavalla. Siis sillei, yksinkertaisesti se, että niin kuin, täällä tehtäisiin todella helppoksi niin launchata jotain jotain tokeneita, niin on, olisi niin kuin ihan järjetun juttu. Tällä hetkellä se joudut niin kuin reguloiduksi teoriassa siitä, jossa tämä on siis teoriassa, kukaan ei oikeastaan tiedä, että mikä se sääntö on, mutta sanotaan, että sä myyt NFTn jollekin, niin se saatat joutua reguloiduksi virtuaalivaluutan tarjoajaksi, joka on niin kuin silleen, Hä, mä, voin, mä voin, piirtää kuvan, tehdä siitä NFTn, vaan viides minuutissa kysyä keneltäkään lupaa ja laittaa sen tonne, ja sitten tästä niin hyvästä niin maisin virtuaalivaltaan tarjoaa. Ja sama on vähän siinä niinku, tokeneihin. Mä ymmärrän, että halutaan reguloida asioita, mitkä on niinku, jossain pisteessä, mutta se, että jos se niinku, lähtökohta, että sä yrittämään meinaa, että sun pitää olla Fivan hyväksyntä, niin eihän sitten tule yhtään mitään. Mm. Se on vähän sitten niin kuin tämä Antero ja arpajaishallinto äh, kuvio, missä niin, äh, ruvetaan reguloimaan jotain, jota ei oikeastaan vielä ole edes olemassa, vaan ihan vaan siksi, että se ei vaan pääsisi käyntiin. Ää, niin tota, vaikka kaikki tietää, että on väärin, niin joo. Mutta toivoisin ottaa tuon Sartap-yhteisön kanssa esille kans tän, Tuossa osasyy on siis EU. Ja itse asiassa täytyy sanoa, että EU on laitossa tai jotain guidance ulos Mika nimellä, niin se oli yllättävän positiivinen, eli ehkä se menee o, niin kuin hyvään, hyvään, suuntaan, mutta, mutta täällä pitäisi pystyä yrittämään. Tällä hetkellä siis niin kuin sanotaan 99 prosenttia suomalaisista kryptoalan yrittäjistä menee ulkomaille. Niin kuin Aave on suomalaisten perustaa, mutta ei se ole Suomessa. Mm. Olisi ihan kiva, jos se olisi Suomessa, mm. mm. mutta mut ei ole. Joo, nyt täytyy sanoa, että on aika hyvä paketti Web3 tässä pohjalla, mutta minkälaisen loppukaneetin laittaisitte vielä kummatkin? No, mä ehkä maalaan vielä kerran kuvantaa osaksi itselläni selkeytä, mutta siis mun nähäkseni koko maailma tulee niin kuin pyörimään softalla. Siis se, se tuntuu, sit, että sitä on tällä hetkellä tilanne, mutta se ei ole. Eli niin kuin val valtioista tehdään niin kuin softapohjaisia ratkaisuja jollain, jollain aikavälillä ja, ja meillä on niin kuin vaihtoehtona se, että ne, ne softat on ää, niin kuin yksittäisten tekkimoguulien omistamia ja niin kuin jossain määrin kontrolloimia, jolloin jossain määrin ne kontrolloi niitä valtioita tai jollain muulla tavalla tehtyjä mieluiten open sourcea, jotenkin niin kuin yhteisöllisesti niin kuin valvottuja ja ylläpidettyjä sillä että kaikki ymmärtää, että mitä siellä tapahtuu. Ähm, ja mun mielestä niin kuin toi on se ehkä se Web3-vision niin huipentuma siinä mielessä, että, että koska kaikesta tulee softaa periaatteessa paitsi tästä meidän itse täällä olemisesta, niin, niin olisi tosi tärkeää, että me rakennettaisiin se kaikki ää, sellaisella tavalla, että et me niin kuin yhdessä omistetaan se arvo, mikä siellä luodaan ja, ja pystytään hallitsemaan sitä, ettei se mene samaan suuntaan kun, niin kuin se meni somessa ja, ja näissä kaikissa web2-platformeissa. Joo, tuo on musta tosi hyvä. Ää, mä uskon tuohon kanssa. Me ehkä tohon jos jotain niin lisästi, mä voisin myös niinku, tuoda sen kulman, että ää, mä niinku itse uskon, että me jollain tavalla, ää, meillä on vähän niin tämmöinen bifurkaatio tai forkkaus menossa, että meillä on niinku, yhtäältä tää tällainen metaverse-hype, joka perustuu siihen ideaan siitä, että sä voit olla tässä, tämä on tämä vanha unelma tällaisesta täysin immersiivisestä matrixmaisesta mikä mikä maasta, joka on täysin softa generoitu ja niin täydellinen todellisuus, joka on niin kuin simulaatio ja täysin irrallaan mistään tällaisesta lihasta ja verestä ja kaikista näistä inhottavista asioista, mitä me joudutaan tässä todellisuudessa ja arjessa kohtaamaan. Ja osa jengistä tulee olemaan juuri siitä, äärimmäisen innostuneita. Mä näen sen vähän niin pitseissäkin, että meidän, niin kuin mitä meidän vaikka vc firma saa, niin mä voin jakaa ne, että okei, okay, nämä on nämä metaversihihulit ja sitten on niin kuin nämä ihmiset, jotka on kiinnostunut niin kuin oikeista ongelmista. Ja epäilemättä siinä kenessä, koska se on niin valtavan kiinnostavaa, niin ö, tekeen tekemään paljon rahaa ja tullaan luomaan tällaisia varjo- tai okulusmaisia. Tulee olemaan jotain niin kuin myös tällaisia uusia pelejä tai muita, ehkä pornoa. Mitä se nyt onkaan, jotain muuta erinomaisen ihanaa ja hyödyllistä. Wink Wink, joka niin, niin siellä sitten luo tällaisia uusia miljo miljardörejä. Ö, mutta se ei ole niin kuin kaikki. Ö, ja ehkä nimenomaan niin kuin mun mielestä – Olennaista on se, että, että meillä on niin samaan aikaan ää, tällaisia niin maailman ää, eskaloituvia ketjureaktiomaisia, dominoefektimaisia, katastrofaalisia ongelmia sekä tässä tällaisessa niin niin geopolitiikassa että niin kuin ympäristössä. Ja meidän niin kuin, ikään kuin osa jengistä herää koko ajan siihen yhä voimakkaammin että meillä on niinku kasvispainotteisia tammikuita, tipattomien tammikkuiden ää, niinku sijaan tai rinnalla ja whatever. Niinku puhutaan biodiversiteetistäkin, eikä enää pelkästään hiilestä ja kaikesta tästä. Ja toistaiseksi tämä koko Web3 ja tällainen teknologian maailma on niinku ollut siitä sangen irrallaan. Että sillä ei oikein ollut mitään roolia siitä, paitsi ehkä joskus jossain arabikevässä tai tällaisessa – elokapinassa olla se organisaatioalusta, että jossain Facebook-ryhmissä tai WhatsAppissa tai Signalissa on niin kuin järjestetty jotain miekkareita. Mutta nyt niin kuin mä näkisin, että osittain näiden Web3 Reelsien avulla ää, on niin kuin enemmän kuin teoriassa on niin kuin ihan käytännössä mahdollista niin kuin rakentaa ää, tällaisia ää, globaaleita organisaatioita, jotka kaikesta tästä kitkasta huolimatta, mitä tämä kansallisvaltiot, EUt sun muut on niin kuin heittää kapuloita rattaisiin tähän, niin mä luulen, että se on niin kuin se meidän tiketti luoda joku tällainen näitä asioita globaalisti massoittain miljoonittain ihmisiä insentivoiva ratkaisuefortti. Oli se sitten tällainen carbon coin, lukekaa se Ministry for the Future ää, tai jotain muuta. Ja, ja niin kuin just nyt se on se, mitä mä itse eniten niin kuin toivon ja metsästän. All right. Tähän on hyvä pistää Pistä. Teema ja Jyri, oikein paljon kiitoksia teille molemmille. Ja kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit jaksosta, niin pistäkää ihmeessä kommenttia ja peukkua. Ja sit kans lyhyt muistutus, että jos lohkoketjut kiinnostaa enemmän, niin sekatkaa ihmeessä lohkoketju lohkoketjupodcast. Me nähdään ensi jaksossa.